Hyvä yleisö. Kuinka Suomi voi siirtyä kohti ekologisesti kestävämpää yhteiskuntaa niin, että kaikki pidetään mukana? Tätä kysymystä ruoditaan tänään juurta jaksain yhdessä täällä Tiedekulmassa. Minä olen Vappu Kaarenoja ja minulla on ilo juontaa tämä kirjan julkistustilaisuus. Kalevi Sorsa-säätiöltä on ilmestynyt kirja nimeltä Oikeudenmukaisen siirtymän tila Suomessa 2025. Se on ilmaiseksi ladattavissa netissä ja sitä saa myös tuolta pöydältä, sivupöydältä. Ja suosittelen tietysti, että kaikki luette sen kannesta kanteen. Mutta haluatteko pikakurssin aiheeseen? Olette tulleet oikeaan paikkaan. Tuossa kirjassa on 10 lukua, jotka kaikki tarkastelevat oikeudenmukaista siirtymää eri näkökulmista. Pian saamme kuulla kaikilta kirjoittajilta tai kaikkien lukujen kirjoittajien edustajilta noin 3 minuutin hissipuheet luvun sisällöstä. Sen jälkeen on paneelikeskustelu ja lopuksi aikaa teidän kysymyksellinne, hyvä yleisö. Joten matkan varrella kirjatkaa ylös kaikki mahdolliset kysymykset ja kommentit, palaamme niihin lopuksi. Mutta ensimmäisenä meille puhuu Janne M. Korhonen, Kalevi Sorsa-säätiön asiantuntija, joka on toimittanut tämän kirjan. Janne on myös kirjoittanut siihen luvun siitä, mitä oikeudenmukainen siirtymä edellyttää vallanjaon näkökulmasta. Ole hyvä, Janne. No niin. Tervehdys kaikille ja tervetuloa minunkin puolestani. Nimi on tosiaan Janne M. Korhonen. Meitä Janne Korhosia on tässä maassa vähän liikaa. Mä oon tosiaan tämän pääosassa olevan kirjan toimittaja. Ja mä oon ollut myös Kalevi Sorsa-säätiön oikeudenmukaisen kestävän siirtymän asiantuntija helmikuusta 2023 lähtien. Sorsa-säätiö on siis itsenäisesti toimiva sosiaalidemokraattiselta arvopohjalta itsenäisesti toimiva ajatuspaja. Mä oon tällä hetkellä noin 6,5 työntekijää. Ja heitä on täällä nyt silleen sangen lukuisa joukko, toiminnanjohtajamme Lauri Fineristä, viestintäasiantuntija Anna Kuokkaseen, Balkan asiantuntija Elena Simik on täällä jossakin, ja sitten vielä Heta, nyt mä olen sukunimeä tässä vaiheessa, olen pahoillani. No niin, meidän säätiön toiminnan tarkoitus on edistää siis tästä sosiaalidemokraattisten arvojen toteutumista, eli tiiviisti sanoen vapautta, tasa-arvoa, demokratiaa ja ympäristön kunnioittamista. Me toimimme tutkimuksen ja päätöksenteon välissä, ennen kaikkea tiedon välittäjinä, mutta toteutamme myös omaa tutkimusta. Ja koska meidän tässä toiminnassa lähtökohtaan luotettavuus, niin me olemme sitoutuneet noudattamaan tässä tutkimustoiminnassa aivan samaa hyvää tieteellistä käytäntöä kuin yliopistot ja muut tutkimuslaitokset. Ja tällä nyt vuonna 2026 päättyvällä strategiakaudella meidän tutkimuksen kattoteema on ollut oikeudenmukainen ekologinen siirtymä. Ja tämä keskustelutilaisuuden aiheena oleva kirja pyrkii antamaan kuvan siitä, missä Suomi menee siirtymän suhteen ja mihin meidän tulisi mennä. Tämä on sisarjulkaisu ja monella tavalla sen luonteva jatke jo instituutioksi muodostuneen julkaisusarjelmme eriarvoisuuden tilaa Suomessa. Molemmissa peruskonsepti on aivan sama. Alansa asiantuntijoiden oman tutkimuksen pohjalta kirjoittamista katsauksista muodostuva kooste. Me uskomme ja toivomme, että tällaiselle tilannekuvalle ja kokoelmalle toimenpideehdotuksia on tosiaan tarvetta. Ja tarkoituksena on sitten julkaista seuraava katsaus nyt se 2 vuoden päästä 2027 sille, että vuorovuosin mielellään julkaisimme eriarvoisuuden tilaa ja oikeudenmukainen siirtymä raportit. Ja mä tässä yhteydessä haluan jo kiittää sekä kirjoittajia, säätiön muita työntekijöitä, kirjan kustantamoa, Intokustantamoa ja julkaisuja rahoittaneita palkansaajasäätiötä, kuluttajaosuustoiminnan säätiötä ja riihisäätiötä. Toivottavasti tämä oikeudenmukainen siirtymä Suomessa saa jatkoa. Mutta ennen kuin me kuulemme näistä tutkijoiden löydöksistä, mä yritän vastata ensiksi tämmöiseen monia luultavasti askarruttavaan kysymykseen. Mitä se oikeudenmukainen siirtymä oikeastaan tarkoittaa? Meneillään olevan ekologisen tai vihreän tai omaan suosikkitermiin käyttäen kestävyyssiirtymän kestävyysosuus on aika helppo. Lyhyesti sanoen,
Ihmiskunnan on siirryttävä kestämättömästä taloudesta ympäristöllisten rajojen kanssa yhteensopivaan järjestelmään. Meidän ongelmanahan ei ole sinänsä minkään yksittäisen resurssin loppuminen tai oikeastaan edes niinkään mikään yksittäinen saaste tai ympäristövahinko. Meidän suuri ongelma on se, että me käytämme tämän planeetan rajallisia resursseja liian nopeasti. Me käytämme niin uusiutuvia kuin uusiutumattomia resursseja, ainetta, energiaa, paljon nopeammin kuin mitä tämän meidän avaruusalusmaan ja sen rajallisen kokoisen biosfäärin rajalliset elossapitojärjestelmät tukkeutumatta tai vahingoittumatta kestävät. Ja tästä syystä mikään uusien resurssien löytyminen tai tekniikan kehittyminen, miten paljon sitä tahansa tapahtuisikaan, ei voi yksinään ratkaista tätä ongelmaa. Käytännössä kestävää yhteiskuntaan siirtyminen tarkoittaa ja vaatii ennen kaikkea rajojen asettamista sille, kuinka vapaasti niin yksittäiset ihmiset kuin organisaatiot, valtiotkin voivat käyttää tämän 250 vuoden tekniikan kehityksen ihmiskunnalle tuomia voimia. Ja kyky asettaa tässä turvalliset rajat yksilöiden vapauksille käyttää tätä meidän käytössä olevaa rajallista tilaa tai siinä olevia resursseja on suoraan sanottuna kestävän yhteiskunnan välttämätön, vaikkei vielä yksinään riittävä reunaehto. Näiden rajojen on tietysti oltava yhteisesti hyväksyttyjä, että me saadaan asetettuja, varsinkin jotta niissä kyetään pysymään. On mielestäni äärettömän epätodennäköistä, että se turvallisia rajoja saadaan asetettua, saati, että niissä kyttäisiin pysymään, jos sekä niitä rajoja, niiden vaikutuksia, että niiden säätämisen prosessia ei koeta laajasti oikeudenmukaiseksi ja reiluksi. Näiden rajoja on yksinkertaisesti oltava tässä niin kuin muuallakin yhteisesti hyväksyttyä, jotta niitä kunnioitetaan. Eli tämä siirtymän oikeudenmukaisuus on toisin sanoen paitsi tavoite itsessään, niin myös keino ylipäätään saada aikaan tämä siirtymä. Ja uskon näin, että siirtymän on oltava reilu tai muuten siitä tulee hallitsematon. Ja hallitsematon siirtymä olisi mitä todennäköisemmin tuhoisi. Meillähän ei siis ole sellaista vaihtoehtoa, että emme tee nyt yhtään mitään. Siirtymä tulee tapahtumaan, kyse on siitä, että miten paljon me sitä hallitsemme. Ja sanoisin näin, että meidän pitää kyetä tekemään paitsi niitä oikeita päätöksiä, myös tekemään ne päätökset oikein. Koska muuten tässä on todellisena riskinä aika huonot tulevaisuuden näkymät. Voisi sanoa näin, että on täysin mahdollista, että vaihtoehto reiluus tai romahdus. Ja vaikkei näin nyt olisikaan, niin tämä meidän vallitsevaa monenlaisia haittoja, eli ulkoiskustannuksia pääosin huomiota edelleen, jättävää talousjärjestelmää ei kyllä voida ylläpitää loputtomiin, tuskin edes täällä paikalla olevien elin- tai edes työiän ajan. Nähdäkseni on ihan puhdasta haihattelua uskoa siihen, että näin voitaisiin tehdä. Ymmärrykseni mukaan ylivoimainen valtaosa tähän ongelmakenttään tarkemmin perehtyneistä tutkijoista ja muista asiantuntijoista on näistä asioista laajasti ottaen samaa mieltä. Oikeudenmukaisessa siirtymässä on kuitenkin kyse paljon muustakin kuin vain näistä ympäristövahinkojen vähentämisestä reilusti koetulla tavoilla. Meidän pitää pohtia myös sitä päämäärää, eli mihin me haluamme siirtyä. Ja me haluamme siis paitsi kestävän, myös oikeudenmukaisen, eli kestävästi oikeudenmukaisen yhteiskunnan. Nyt tätä tavoitetta kohti, kun mennään, niin nämä perinteiset sosiaalidemokraattiset arvot, vapaus, veljeys, tasa-arvo, nämä on edelleen oikein hyviä johtotähtiä, varsinkin jos päivitetään tämän sanan veljeystilalle vaikkapa solidaarisuus. Mutta jos tämä meidän tavoitteen pitäisi tiivistää yhteen sanaan, niin se olisi kyllä ehdottomasti vapaus. Kestävästi oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa kaikilla on tosiasiallinen vapaus tehdä valintoja ja saavuttaa oman elämänsä kannalta merkityksellisiä tavoitteita. No, yhteiskunnissa kun elämme, niin meidän vapaudet ei voi olla koskaan rajattomia. Muuten seurauksena olisi ennemmin tai myöhemmin toisille vapaudettomuutta. Ja tämä johtuu jo siitä, että me ei voida rajallisessa tilassa kasvattaa resurssien käytön nopeutta särkemättä meidän elossapitojärjestelmiä. Tästä seuraa väistämättä myös se, että yksilöiden vapautta hankkia ja käyttää taloudellisia resursseja yksin omaksi hyödykseen on pakko jossain vaiheessa rajoittaa.
Yksi rikastuminen on suljetussa järjestelmässä jossain vaiheessa muulta pois. Ja kestävästi oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa niukat resurssit on kyettävä jakamaan reilusti. Se ei tarkoita samaa kuin tasajako, vaan se tarkoittaa reilua jakoa. Reilu jako on tarpeen myös siksi, koska nämä resurssit ja niiden hankkimisen keinot on valtaa. Rahalla saa ja hevosilla pääsee, vastaavasti ilman rahaa ei saa eikä ilman hevosta pääse. Valta on vapauksien toteutumisen edellytys. Ja kun nämä erot yhteiskunnassa kasvavat, niin myös nämä erot vapauksissa kasvavat. Ja pahimmassa tapauksessa voidaan joutua tilanteeseen, missä heikkojen oikeudet ovat käytännössä vain vahvempien hyväntahtoisuuden armon varassa. Eikä tällainen yhteiskunta ainakaan voi olla oikeudenmukainen. Hyvin epäoikeudenmukainen yhteiskunta ei myöskään voi olla kestävä, koska jyrkät hierarkiat pakottaa ja kannustaa kilpailla kaikkien kisaan kaikkia muita vastaan. Ei sellaisessa yhteiskunnassa voida pysyä minkään ympäristörajan sisällä. Ja näistä ja monista muistakin syistä niin uskon hyvin vakaasti, että kaikista ihmiskunnan koskaan kokeilemista järjestelmistä tämä pohjoismainen sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio on suoraan sanottuna ainakin vähiten huono pohja oikeasti kestävälle yhteiskunnalle. Tämä on meidän yhteinen ja loppujen lopuksi halpa kilpi maailman ja kohtaloiden heittelyitä vastaan. Tutkitusti toimiva turvaverkko semmoisessa myllerryksessä ja talouden rakennemuutoksessa, mitä tämä siirtymä vahvasti on. Ja esimerkiksi tämä hyvä sosiaaliturva olisi hyvin vahvasti myös erittäin hyvä siirtymäturva, kuten me kohta tässä toivottavasti kuulemme. Ja ehkä ennen kaikkea mä uskon, että pohjoismaisissa hyvinvointivaltioissa ollaan kaikkein lähimpänä sitä pistettä, missä me oikeasti kyettäisiin jossain vaiheessa asettamaan nämä kestävät rajat. Me ei olla vielä siinä, mutta toivoakseni nyt lähestymme tämän siirtymän muodon sitä. Mutta enemmittä puhetta. Annetaan asiantuntijoiden kertoa, että miten tämä temppu tehdään. Kiitos paljon, Janne. Ja nyt päästään tosiaan tähän mainitsevaasi sosiaaliturvaan pureutumaan tarkemmin, nimittäin käyntiin nämä mainitut hissipuheet. Ensimmäisenä esittelyssä Paula Saikkosen ja Johanna Peltoniemen artikkeli. He ovat kirjoittaneet sosiaaliturvan roolista oikeudenmukaisessa siirtymässä. Ole hyvä. Joo, hei ja hyvää iltaa. Mun nimeni on siis Paula Saikkonen ja olen yhdessäni kollegan Johanna Peltoniemen kanssa kirjoittanut yhden luvun tähän puheena olevaan kirjaan. Meidän luku lähti semmoisesta havainnosta, että hallitusohjelmassa, silloin puhuttiin Rinne-Marinin hallitusohjelmasta, oli semmoinen selkeä tahtotila tämmöiseen vahvaan kestävyyteen, puhuttiin jopa kestävyysmurroksesta. Mutta sitten me ajateltiin, että samaan aikaan samaisessa hallitusohjelmassa käynnistettiin sosiaaliturva-uudistus, parlamentaarinen komitea, joka istuu 7 vuotta uudistamassa sosiaaliturvaa. No me ajateltiin, että no totta kai varmasti tämmöinen kestävyysmurros ja sitten sosiaaliturva näkyvät ikään kuin, tai että totta kai tämmöinen massiivinen muutos hyödynnetään, että niin kun puhutaan hiilineutraalista yhteiskunnasta vuonna 2035 ja sosiaaliturvasta, sosiaaliturvan uudistamisesta, uudistuksesta, joka vaikuttaa 2030-luvulla. No miten sitten kävikään? No eipä näkynyt. Ja me sitten tuossa meidän luvussa vähän avataan niitä syitä, mistä me arvellaan, että tämä on johtunut. No ei ole mikään suuri yllätys, että Suomessa isot uudistukset eivät onnistu. Olemme nähneet sote-uudistusta, miten sitä tehtiin 20 vuotta ja korjataan varmaan seuraavat 20 vuotta. Sosiaaliturvauudistusta on yritetty aikaisemmin satakomiteassa tällä vuosituhannella. Helppoahan nämä ei ole. No niinpä me sitten arvellaan, että ehkä kannattaisikin tähdätä sen sijaan, että yritetään tehdä massiivisia lakipaketteja, massiivisia uudistuksia, niin tehtäisikin pienin askelin muutoksia, jotka menee tismalleen samaan suuntaan, eikä niin, että vasen käsi tekee ihan jotain muuta, mitä oikea käsi tekee. Eli ehkä me nähdään nyt vähän tämmöistä ristiriitaista politiikkaa, eri suuntaan meneviä politiikkatoimia, ja se ei ole kauhean viisasta resurssien
käyttöön. Niinpä meidän keskeinen viesti onkin, että kun meillä on olemassa, niin kuin Jannekin tässä jo mainitsi, niin tämmöinen pohjoismainen hyvinvointivaltio, jossa myös meillä on ikään kuin kohtuullisen vielä toimiva myös sosiaaliturvajärjestelmä. Ja tämä sosiaaliturvahan meillä on aina toiminut myös tämmöisenä muutosturvana, niin miksipä siitä ei tehtäisi tämmöistä yhteiskunnallista muutosturvaa, joka nimenomaan auttaa sitten muilla sektoreilla sitä muutosta eteenpäin. Kiitos. Kiitos Paula. Jää vielä hetkeksi lavalle. Te tosiaan Johannan kanssa kirjoitatte, että pitäisi tehdä tämmöinen suunnitelma ja soveltaa näitä pohjoismaisen komiteatyön malleja. Mutta minua kiinnostaa hätäisenä toimittajana, että onko jotain ajatusta siitä sisällöstä, mitä siinä suunnitelmassa ainakin pitäisi olla? No ainakin siinä voisi olla tämmöinen loppu tämmöiselle niin kuin ristiriitaisille politiikkatoimille. Et mä en oikein näe siinä niin kuin mitään mieltä, että meillä ikään kuin tehdään vähän niin kuin, että me tehdään myös tämmöisiä massiivisia uudistuksia tai yritetään, ja sitten me ohitetaan ihan tyystin ikään kuin tämmöinen ekologinen siirtymä tai tarve siihen, vaikka se on ihan niin kuin ilmeinen tiedossa, ja tietoahan meillä on myös valtion hallinnossa aika kattavasti erilaista kestävyyspuhetta ja kestävyysmurrosta, kestävyystyötä, kestävyystiekarttaa. Et tietoa, tahtoa on, mutta nyt se pitäisi kääntää politiikkatoimiksi. Saanko vielä puristettua jonkun yksittäisen konkreettisen, että miten sen pitäisi näkyä sen kestävyyden siinä uudessa sosiaaliturvassa? No, se voisi näkyä esimerkiksi nimenomaan tämmöisenä, niin kun, että jos me nyt mietitään vaikka, katsotaan, seurataan keskustelua tästä turkistarhauksesta viime aikoina, ja sitten me kuullaan, että siellä ihan ymmärrettävästi turkistarhaaja kertoo, että kun hänellä ei ole osaamista mihinkään muuhun. Eli hän haluaa pykätä nyt uudestaan kenties lintuinfluenssan takia suljetun turkistarhan uudelleen pystyyn sen takia, että se on ainoa, mitä hän osaa. Niin mun mielestä ehkä tässä kohtaa myös voidaan ajatella, että koulutuksella voidaan tuottaa jotakin sellaista, että hän voisi tehdä myös jotain muuta. Kiitos paljon Paula näistä terveisistä sinne sosiaaliturvan uudistajille. Ja seuraavana vuoroon Sampo Pihlainen, aiheena metsäala. Ole hyvä Sampo. Hei vaan ja hyvää iltaa minunkin puolestani. Mä oon tosiaan Sampo Pihlainen, erikoistutkija tuolta Suomen ympäristökeskuksesta, ja tässä hissipuheessa nyt sitten esitän tästä meidän luvusta pääjutut, mitä on kirjoittanut yhdessä kollegani Santtu Kaarisen kanssa, joka on kanssa erikoistutkija tuolla Suomen ympäristökeskuksessa. Hyvätään metsiin ja mitä tämä oikeudenmukainen siirtymä metsäalalla voisi tarkoittaa. No ihan lyhyenä johdantona tähän nykytilanteeseen, että me sanomme, että nykytila ei ole kestävällä pohjalla metsäsektorilla, että ihan lähtien siitä, että Suomi ei ole täyttämässä ilmasto- eikä luontositoumuksia niin kansainvälisesti kuin kansallisestikaan. Ja muiden toimien ja asioiden ohella tämä kyllä väistämättä tarkoittaa jonkin verran hakkuiden vähennytymistä, joka sitten tietysti aiheuttaa myöskin haasteita alan yritysten ja niiden työntekijöiden sopeutumiselle tähän muutokseen. Ja tässä nyt jo ruvettiin miettimään tätä uudelleen kouluttautumisasiaa myöskin tällä saralla ja tässäkin siirtymässä tämä uuden työn löytämismahdollisuudet työnsä menettäneille on avainasemassa. Ja kiinnostava kysymys tähän liittyen on myöskin se, että missä määrin työnsä vihreän siirtymän vuoksi menettäneet voisi löytää uuden työnsä vihreän siirtymän ansiosta. Ja nyt ehkä puhutaan vähän eri sektoreiden vihreistä siirtymistä esimerkiksi sitä kautta, että kuinka paljon sitten esimerkiksi energiasektorin vihreässä siirtymässä uusia investointeja, mitä tulee uusiutuvaa energiaa ja ehkä vetyteollisuuteen, niin kuinka nämä hakkuutoiminnoissa ehkä työpaikkojaan, niiden hakkuutoimintojen vähentyessä niiden työpaikkoja menettävät, voisi tältä energiasektorilta löytää uusia vihreän siirtymän työpaikkoja. Me katsottiin sitten tässä luvussa, Santtu Kaarinen erityisesti on velho näiden panostuotosmallien kanssa, millä pystytään katsomaan, että mikä tämän metsäsektorin tärkeys näissä maakunnissa on, niiden maakuntien aluetalouksissa, ja se vaihtelee voimakkaasti. Tässä kuvassa näkyy nyt metsäsektorin osuus kunkin maakunnan tuotoksesta, arvonlisästä ja työllisyydestä. Ja näkyy ehkä vähän huonosti nuo maakuntien nimet, mutta täällä nyt ihan vasemmassa reunassa on Etelä-Karjalaa, Kymenlaaksoa, Keski-Suome, Etelä-Savoa, Pohjois-Karjalaa, kun tuolla toisessa päässä sitten Uusimaa, Varsinais-Suomi,
Kantahämmään. Ja tästä näkyy tämä eri maakuntien hyvin erilainen osuus tässä näin. Ja tässä nyt on mukana sekä välittömät vaikutukset, myöskin välilliset kytkennät. Ja tämä aiheuttaa sitten niin kuin kysymyksiä siitä, että kun ruvetaan miettimään tällaista siirtymää, niin miten tulisi sitten ehkä kohdentaa näitä tukitoimenpiteitä sitten niihin aluetalouksiin, missä erityisesti sitten tapahtuu, tai missä tällä hetkellä on tuo osuus suuri, jolloin ne isot vaikutuksetkin on erityisesti siellä. Eli toimenpideehdotuksena me ehdotetaan, että olisi tällainen jonkinlainen, ehkä jopa parlamentaarisena sopimisena tehty metsäsektorin suunnitelma, jota ruvettaisiin niin kuin miettimään siitä lähtien, että mitä pitäisi tehdä, jotta päästäisiin niihin kansainvälisiin ja kansallisiin tavoitteisiin. Tässä siirtymäsuunnitelman laadinnassa niin kuin kaikki oleelliset sidosryhmät tulisi tietysti niin kuin osallistaa. Ja tämä siirtymästä kärsivät ryhmät, esimerkiksi ne, jotka menettää näitä työpaikkojaan, niin niitä tulisi tukea. Ja sitten tähän liittyy myöskin tämä, että sillä hakkuumäärällä, mitä Suomessa nyt tehdään, niin periaatteessa pystyttäisiin huomattavasti suuremmin vaikuttamaan positiivisesti meidän kansantalouteen, jos sitä jalostettaisiin pidemmälle sitä puuainesta ja tehtäisiin korkeamman jalostusarvon puupohjaisia tuotteita. Eli toisaalta niiden kysyntää esimerkiksi julkisten hankintojen kautta, mutta myöskin tarjontaa sitten kannustamalla investointeihin tällä saralla. Kiitoksia. Kiitos Sampo. Te tosiaan ehdotatte tukea heille, jotka menettää työnsä metsäalalla tämän vihreän siirtymän takia. Niin kysyisin, että minkä takia tarvitaan tämmöinen uusi tuki, kun meillähän on jo työttömyysturva? Niin, mikä tekee aivan tästä erityisen? Joo, kiitos. Tuohon vähän jo mentiinkin tuossa edellisen esityksen loppukeskustelussa. Paulakin mainitsi tästä niin kuin uudelleen koulutuksen tärkeydestä ja siihen niin kuin tuen saamisesta, että mä ajattelen sitä asiaa niin kuin sitä kautta, että jos mä olisin nyt semmoisessa tilanteessa, missä mä kokisin, että minun työpaikka saattaa olla ehkä uhattuna, niin riittäisikö mun rauhoittamaan se, että meillä on työttömyysturva? Jos kokisin, että no tässä on nyt ne asiat, mitä mä osaan tehdä, niin sellaisen niin kuin, muutoksen tapahtuessa tulisiko mulle sellainen olo, että kyllä tästä selvitään? Mikä sua rauhoittaisi sitten? No minua rauhoittaisi sellainen, jos esimerkiksi tällaisessa metsäsektorin vihreän siirtymän suunnitelmassa olisi hahmotettu sitä, että minkälaista uudelleenkoulutus, aikuiskoulutus, täydennyskoulutus, muuntokoulutus, resursseja tarjotaan tällaisessa tilanteessa, jolloin tarjotaan sitä tukea vähän ehkä jo etupainotteisesti. Oletko muuten miettinyt, että tätä voisi tehdä tällä tavallakin näin ja voisit suuntautua esimerkiksi tuonne päin? Tai toisaalta, että mihin muuhun näitä omia taitoja voisi käyttää. Esimerkiksi koneyrittäjät, kaivikoneyrittäjät sen sijaan, että ne kaivaa esimerkiksi suometsiin ojia, niin sitten ennallistamiseen tulee keikkoja ja näin edespäin, mitä tarvitaan. Sellaista opinto-ohjausta ikään kuin. Niin, jotain semmoista. Joo, kyllä. Hyvä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Seuraavana Suvi Huttunen. Ole hyvä, Suvi. Kiitos paljon. Eli meidän luku kertoo ruokajärjestelmän kestävyysmurroksesta ja siitä, miten siitä voitaisiin tehdä oikeudenmukainen. Mä oon tosiaan Suvi Huttunen ja tätä lukua on ollut mun kanssa yhdessä kirjoittamassa Antti Puupponen ja Ari Paloviita. Ja tää on osa semmoista laajempaa reilua ruokamurrosta Suomessa käsittelevää hanketta, jonka puitteissa me on järjestetty ruokajärjestelmän toimijoille erilaisia työpajoja, tehty fokusryhmähaastatteluja sekä myös haastateltu näitä yksittäisiä toimijoita erikseen. Ja nämä meidän ehdottomat asiat perustuu näihin haastatteluihin ja muuhun aineiston keruuseen. No, mistä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan ruokajärjestelmän kestävyysmurroksesta? Me on lähdetty, että siihen kuuluu kolme tämmöistä keskeistä asiaa. Toisaalta se tarkoittaa siirtymää yhä enemmän kohti kasvis- ja kalapainotteisempaa ruokavaliota. Siihen kuuluu olennaisesti maankäyttösektorin päästöjen vähentäminen, eli erityisesti se, että turvemaita käytetään yhä vähemmän viljelyssä. Ja sen lisäksi siihen liittyy erilaisten kestävien innovaatioiden lisääntyvä käyttöönotto. No miten tämä siirtymä sitten voitaisiin tehdä oikeudenmukaisesti?
Siinä on tärkeää huomioida se, että meidän erilaiset toimijat ruokajärjestelmässä on hyvin erilaisessa asemassa tällä hetkellä siinä, että miten he voi näitä muutoksia toteuttaa omassa elämässään tai yrityksensä toiminnassa. Eli esimerkiksi jonkun viljelijän kaikki pellot saattaa olla turvemailla, jolloin se, niiden käytön muuttaminen on hyvin erilaista kuin semmoisella viljelijällä, jolla niitä turvemaita ei vaikka ole lainkaan tällä hetkellä. Eli pitää ottaa huomioon se, että ihmisillä on hyvin erilaisia lähtötilanteita. Sitten lisäksi pitää huomioida se, että se meidän tämänhetkinenkään ruokajärjestelmä ei ole millään tavalla, tai se on ehkä osittain oikeudenmukainen, mutta se ei ole hirveän oikeudenmukainen. Eli me ei voida ajatella vaan sitä, että ylläpitämällä meidän tätä nykyistä ruokajärjestelmää ja sen toimintamuotoja me oltaisiin jotenkin niin kuin oikeudenmukaisessa tilanteessa. Eli sitä muutosta ei sinänsä kannata pelätä, ja mut sen sijaan pitää huomioida se, että minkälaiset toimintamahdollisuudet ihmisillä on. Ja oikeudenmukaisemman ruokajärjestelmän suunnittelussa on erittäin tärkeää turvata ihmisten osallistumismahdollisuudet siihen sen ruokajärjestelmän kehittämiseen ja päätöksentekoon. Ja tästä nämä meidän tavallaan järjestämät tilaisuudet tuotti hirveän semmoisena positiivisena tuloksena sen, että ruokajärjestelmän toimijoilla on hyvin vahva semmoinen yhteinen tahtotila siihen, että me voitaisiin tehdä yhdessä oikeudenmukainen ja kestävä ruokajärjestelmä. Kiitos. Suvi, mä luin tämän teidän artikkelin ja te toteatte siinä, että kuluttajilta edellytetään maksuhalukkuutta ja maksukykyä ostaa näitä kestävämpiä tuotteita. Niin miten ihmeessä tämmöistä maksuhalukkuutta voidaan edistää, kun itse ainakin tunnustan, että mielelläni juoksen kahvitarjousten perässä kaupassa? No, me itse asiassa nostetaan siinä esiin, että se on ongelma, että tavallaan tarvittaisiin, tai oikeastaan ongelma on se, että jos me ajatellaan, että ainoastaan niiden maksukykyisten ihmisten on mahdollista tehdä niitä kestäviä valintoja, niin se ei kuulosta kauhean oikeudenmukaiselta ruokajärjestelmältä, vaan meidän pitäisi ehkä jollain tavalla päästä syvemmälle sinne niiden rakenteellisiin ongelmiin ja miettiä ylipäätään, minkälaisia elintarvikkeita meillä on siellä ruokakaupassa tarjolla, miten me voitaisiin saada sinne laajasti ottaen ylipäätään kestävämpiä elintarvikkeita, jotta sun ei tarvitse siellä yksittäisenä kuluttajana tehdä sitä valintaa, että maksanko, haluanko mä nyt maksaa tästä enemmän, vaan että sä voisit luottaa siihen, että siellä on kestäviä tuotteita ylipäätään tarjolla. Eli pitäisikö kaikkien tuotteiden olla silloin kestäviä, koska se olisi mun mielestä se ehdoton ideaali tila. Sinne, niin sitten on aina se riski, että ottaa sen halvimman. Anteeksi. Että kaikkien pitäisi olla siis kestävästi. Niin, se olisi tavallaan se ideaalitila, ja se ehkä tarvii aika paljon kaikenlaisia rakenteellisia muutoksia ja sääntelyn kehittämistä ja niin edespäin. Siihen on matkaa, mutta sitä kohti. Niin. Kiitos. Kiitos. Sitten vuoroon Tuuli Orasmaa, joka puhuu meille tunteista ja niiden merkityksestä. Kyllä vaan. Mulla ei ole kalvoja, mutta varmasti pystyt seuraamaan ihan tätä kerronnallista osuutta. Mä oon siis tehnyt maatalousyrittäjien keskuudessa haastattelu. Tämä on oikeastaan tietääkseni ainoa luku näistä luvuista, joka on niin kuin journalistisesti toteutettu. Ja todellakin se tilanne on, että maatalous tuottaa aika huomattavan osan kasvihuonekaasupäästöistä, ja niitä päästöjä ei ole viime vuosikymmenten aikana onnistuttu laskemaan, ja kuten tässä tulikin jo ilmi, niin siihen liittyy tosi paljon tällaisia niin sanottuja rakenteellisia syitä, minkä takia ne päästöt ei ole päässyt laskemaan, ja haluankin tähän tuoda yhden näistä maatalousyrittäjien kanssa tehdyistä haastatteluista yhden lainauksen. Miltä se maatalousyrittäjän näkökulmasta tuntuu, kun puhutaan niistä maatalouden päästöistä ja niiden vähentämisestä. Tämä on naudanlihan tuottaja Kymenlaaksosta, joka sanoo, että tulee voimaton olo, koska eihän tämä ole minun vikani. Maanviljely on pitkäaikaisen maatalouspolitiikan tulos. Meitä on ohjattu kuin lammaslaumaa. Ja sitten joku tulee ja sanoo, että mitä te tänne menitte? Ja mä oon huomannut näissä haastatteluissa, se tuli tosi iholle, että maatalousyrittäjät kokee ilmastokeskustelun tosi syyllistävänä. Kyse ei välttämättä ole siitä, että heitä suoranaisesti ehkä syytettäisiin lehtien palstoilla, vaan se, kun
taustalla on muutakin taakkaa ja ala on haastava, niin se tulkitaan syyllistäväksi keskustelu. Ja mä väitän, että sillä on väliä tämän siirtymän kannalta. Eli vaikka meidän pitää muuttaa sitä politiikkaa ja markkinoita, niin tunteilla on todellakin väliä. Näillä syyllistämisen kokemuksilla on todettu, että viljelijät niin kun ovat vähemmän halukkaita esimerkiksi, että he jaksaa enää ottaa selvää ilmastoasioista, kun he kokee, että heitä syyllistetään. Ja tämä ei itse asiassa ole vain viljelijöitä koskeva asia, vaan muissakin suomalaisissa kyselyissä on todettu, että ne, jotka kokee ilmastokeskustelun syyllistäväksi, niin on vähemmän motivoituneita tekemään niitä ilmastotoimia. Ja mä ajattelen, että myös se epäoikeudenmukaisuuden kokemus on tietynlainen kasvualusta sellaisille turhaumille, jotka voi purkautua aika ennennäkemättömilläkin tavoilla. Ja meillä on tästä muista Euroopan maista myös esimerkkejä. Esimerkiksi siitä, että Euroopan unionin kestävyyssäätelyä on siirretty, kun on ollut laajoja traktorimarsseja. Ja ehkä se viesti tähän on, että meidän täytyy ottaa se syyllistämisen kokemus huomioon, kun me puhutaan julkisessa keskustelussa maatalouden ympäristöasioista. Ja vielä tähän loppuun samaisen naudanlihan tuottajan lausahdus, joka on minusta hirveän osuva, että totta kai maataloutta saa ja pitääkin arvostella. Jossain vaiheessa iskuja kuitenkin kestää huonommin. Jos on muutenkin ottanut osumaan, niin silloin tarvisi enemmän tsemppiä. Kiitos. Kiitos Tuuli. Tästä sun artikkelista käy ilmi, että se on todella sävytarkkaa, kuinka tästä aiheesta puhutaan. Nimittäin, jos viesti koetaan syyllistäväksi, kuten kävi ilmi, niin se ei lisää motivaatiota muutokseen. Myöskään toteava ja faktoihin perustuva puhe, se ei ole suotavaa, eikä pidä puhua liian positiivisesti, koska se myös syö motivaatiota, vaan pitää puhua kevyen kannustavasti. Niin voitko antaa vähän ohjeita meille, että mitä on tämmöinen kevyen kannustava puhe, jota kaipaat, tai siellä kaivataan. Joo, tämä itse asiassa oli tulosta sellaisesta selvityksestä, jossa oli tämmöinen kokeellinen tarkastelu, että siellä annettiin viljelijöille tietynlaista tietoa tietyllä sävyllä, ja sen jälkeen kysyttiin heidän näkemyksiä ilmastoasioista, ja siinä just tuli tämä lopputulema, että semmoinen pelkkien faktojen tuuttaaminen ei auta, ei myöskään sellainen, että niin kuin vaan pelkkää tsemppipuhetta, vaan joku yhdistelmä näiden välillä. Että tietyllä tavalla sellainen, että osoitetaan, mitä kaikkea on jo tehty, koska ympäristöasioita on tehty jo tosi paljon siellä maatalousalalla, ja sille pitää antaa se arvostus, jotta tulee motivaatio tehdä sitä vielä enemmän. Että tietyllä lailla niin kuin yhdistetään sitä, että todetaan, mitä kaikkea on vielä tehtävä, mutta annetaan arvo sille jo tehdylle työlle, ehkä jotenkin näin. Miltä se voisi ihan konkreettisesti kuulostaa? Miltä se voisi kuulostaa? Ehkä jotenkin niin, että maidontuotannon metaanipäästöjä on vähennetty näin paljon, ja vielä on tiettyjä haasteita turvepeltojen käyttöön liittyen, ja tähän on mahdollista hakea ratkaisuja näin. Ehkä jotenkin tällä tavalla. Entä missä yhteyksissä etenkin sanoisit, että kannattaa nyt kiinnittää, keiden erityisesti pitää kiinnittää siihen huomiota tähän puheensa sävyyn? No nyt kun toimittajana kysyt, niin toki mä niin kuin näen, että se niin kuin, ikään kuin valtamediassa niin kuin paljon huomiota saavat jutut on semmoisia, mitkä saattaa herättää aika paljon närkästystä, että ihan niin kuin tavan media, mutta mun mielestä myös kaikki sillä alalla toimivat järjestöt, viestijät, organisaatiot, jotka tekee sitä viestintätyötä, niin pitää kiinnittää huomiota siihen, ettei se oma toiminta lisää sitä tiettyä vastakkainasettelua ja kärjistämistä. Tässä kaikille meille mietittävää ja kotiläksyjä. Sitten Eeva Heiskanen. Jes, kiitoksia. Nyt puhuttiin turhaumista ja puhuttiin kuohunnasta ja sillä aihepiirillä jatkan. Olemme siis yhdessä Kaisa Matsosin kanssa, joka on tässä, sekä Ilona Kousan ja Taru Pyrhösen kanssa kirjoittaneet liikenteen sähköistymisen alueellisesta reiluudesta. Eli meidän pitää
tietenkin sähköistää liikenne ilmastonmuutoksen torjumiseksi on ainoa mahdollisuus on, että sähköistetään liikenne. Samanaikaisesti ollaan Suomessa tilanteessa, jossa kilpailemme vakavasti Bulgarian ja Romanian kanssa eniten liikenneköyhyydestä kärsivästä maasta, kun sitä mitataan tällä tavalla, kuten tässä Euroopan ilmastorahaston tilaamassa tutkimuksessa mitattiin, eli alimman tuloviidenneksen käyttämä osuus kaikista menoista, liikennemenojen osuus kaikista menoista sekä julkisen liikenteen saavutettavuus ja kustannukset, niin silloin me ollaan aika punaisella, eli samanaikaisesti meidän pitäisi sähköistää liikenne ja meidän pitäisi jotenkin torjua tätä liikenneköyhyyttä. Ja me ollaan tutkittu tätä katsomalla keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelman yhteydessä kerättyä kansalaiskyselyä, erityisesti niiden 5000 suomalaisen kommentteja, jotka kertoivat asuvansa harvaan asutulla seudulla ja lähettivät kommentteja tähän kyselyyn. Ja sen voi ehkä arvata, että miten he nyt suhtautuivat liikenteen sähköistymiseen. He epäilevät sähköautojen ominaisuuksia. He eivät katso, että heillä on varaa sähköautoon. Yleisimmin mainittu sopiva hankintahinta oli 2000 euroa, että siitä on ehkä vähän matkaa nykyiseen sähköauton hintaan. Ei kauhean moni myöskään usko, että joukkoliikennettä voitaisiin nyt sinällään kehittää heidän tarpeitaan vastaavaksi. Heillä oli paljon muita ehdotuksia. Usein nämä olivat, että päästöjä pitäisi vähentää kaupungeissa ja autoilu voitaisiin kieltää vaikkapa kaupungeissa. Eli aika turhautunutta tekstiä, jopa kuohuntaa. Ja myös tuli esiin, että koska sähköautoja aika paljon vastustetaan näissä sosiaalisissa ympyröissä, joissa he ovat, niin aika paljon oli myös tiedon puutetta, eli esimerkiksi kotilatauksen mahdollisuudet ei ollut selviä läheskään kaikille. Ehdotamme muutamia käytännön ratkaisuja. Kevyen liikenteen väylät on tietysti tärkeitä, jotta nyt olisi joku muukin mahdollisuus liikkua kuin se auto, varsinkin lapsilla. Mutta myös, että me tarvittaisiin tämmöistä maaseudun tarpeesta lähtevää ajoneuvotekniikan ja talouden tutkimusta ja viestintää. Eli kauhean paljon julkisuudessa näyttäytyy sähköauto tämmöisenä Teslana. Ihmiset sanoivat, että ne voi olla eteläisimmissä maissa tai Etelä-Suomessa toimivia ratkaisuja. Eli tehdä näitä pilotteja, kokeiluja, viestintämateriaaleja. No sitten sosiaalinen leasing, joka on nyt ollut tarjolla Ranskassa. 150 on saanut sähköauton alleen tietyt kriteerit täyttävät ihmiset. Ja myös meillä on tämä kestävyystakuurahoitus olemassa. Sitä voitaisiin markkinoida aktiivisemmin ja ohjata sähköautojen hankintaan. Enemmän vastuuta nähdäkseni voitaisiin siirtää liikennepolitiikasta kunnille niin, että kunnat joutuisivat ratkaisemaan. Esimerkiksi ei voitaisiin aina vain keskittää palveluja, vaan jouduttaisiin miettimään, miten ihmiset pääsee liikkumaan. Ja pitkällä aikavälillä me joudutaan siirtymään jonkinlaiseen tienkäyttömaksuun. Siinä olisi myös mahdollisuus esimerkiksi alueellisesti erilaistaa liikkumisen kustannuksia. Kiitos. Eeva, tästä artikkelissa mainitaan myös tuki maaseudulla asuville tämmöisen sähköauton hankintaan, niin miten realistisena pidät tämmöistä, että maaseudulla asuvat ihmiset voisivat saada tukea sähköauton? No itse asiassa me tätä rahoitusta ehdotetaan enemmänkin kuin tukea. Nyt tähänhän asti on jaettu tukea. Sähköauton hankintaan on annettu 2000 euroa ihmisille, jotka ostaa maksimissaan 50 000 euroa maksavan sähköauton, ja siihen on onnistuttu vuodesta 2018 käyttämään noin 35 miljoonaa, eli on annettu varakkaille ihmisille 2 tonnia lahja sähköauton hankkimiseen. Niin jos se on realistista, niin nähdäkseni me voitaisiin tämä sama summa katsoa, että muutama tuhat eniten tarvitseva saisi sähköauton alleen. Miten siis tämä eniten tarvitsevuus määriteltäisiin? No esimerkiksi Ranskassa se on määritelty niin, että sulla on tietty
työmatka tai sä joudut käyttämään autoa tietyn määrän työajastasi ja sitten siinä on tuloraja. Eli tällä lailla voidaan määritellä eniten tarvitseva pienituloinen nuori työssä käyvä maaseudulla asuva kotihoidossa työskentelevä ihminen esimerkiksi, jolla ei normaalisti ole varaa hankkia sähköautoa. Ja näin me saataisiin ehkä myös niinkä sosiaalisiin verkostoihin, kun näkee näistä kommenteista, että he eivät tunne ketään, jolla on sähköauto. Saataisiin edessä nyt se serkkutyttö tai veljen tyttärellä oli sallaa se sähköauto, niin saisi vähän niin kuin kosketuspintaa enemmän siihen sähköautoon. Totta. Tämmöisiä sähköauto-influenssereita sinne lähipiiriin maaseudulle. Kiitos. Ja nyt Mikko Heikkilä, joka on perehtynyt meriliikenteeseen. Ole hyvä, Mikko. Kiitos ja hyvää iltaa. Mun nimi on siis Mikko Heikkilä, työskentelen Ilmatieteen laitoksella tutkijana aiheena meriliikenteen päästöt, ei niinkään pelkästään ilmaa, vaan myös mereen. Olen koulutukseltani merikapteeni ja ehkä vuodenvaihteeseen mennessä myös filosofiatohtori. Väitöskirja tarkastettiin reilu viikko sitten tuolla Kumpulassa. Mistä olen kirjoittanut tässä on siis tätä meriliikenteen siirtymästä, se haasteesta ja mahdollisuudesta suomalaisesta näkökulmasta. Kuten monen kertaan jo todettu ja Janne hyvin sanoi tuossa alussa, niin tämä siirtymä tulee tapahtumaan haluttimia tai ei. Ja laivaliikenteessä se on jo käynnissä. Lähti oikeastaan niin kuin lainsäädännön puitteissa liikenteeseen tämän vuoden alusta ja kiihtyy vielä ensi vuoden alusta, varsinkin Euroopan unionissa. Mitä se tulee tarkoittamaan, on, että laivat siirtyy pikkuhiljaa kohti vähäpäästöisiä ja päästöttömiä teknologioita. Se päästöttömyys todennäköisesti tulee tarkoittaa sähköistymistä ihan samalla tavalla kuin tieliikenteessä, ehkä pikkasen hitaammalla aikataululla. Mutta kuten olen tässä luvussa todennut, niin itse asiassa kaikki edellytykset on jo olemassa, että me pystyttäisiin sähköistämään meriliikenne koko Itämeren alueella. No, tässä on monta hyvää puolta, koska se ei pelkästään ole kestävää ilmaston kannalta, vaan myös siksi, että nämä laivat tuottavat aika paljon ilmansaasteita. Arvioiden mukaan maailmassa kuolee noin 260 000 ihmistä vuodessa pelkästään ilmansaasteisiin, jotka johtuu laivaliikenteestä. Eli nämä ratkaisevat monia ongelmia. No, tämä tuo myös haasteita, ja meillä on ihan hyvä kokemus tästä muutaman vuoden takaa. 2015 tuli voimaan Itämerellä Englannin kanaalissa ja Pohjanmerellä iso muutos siis laivan polttoaineen rikkiin, ja silloin todettiin, että tämä saattaa kaataa koko meidän kansantalouden, ja käytiin tämmöinen iso oikeastaan tämmöinen neliraajajarrutus sitä vastaan. Ja kuinka ollakaan Suomi päätyi tässä pelissä isoksi voittajaksi. Me ollaan myyty niitä teknologioita pitkin maailmaa ja sillä tavalla autettu kaikkia muita tässä hommassa. Ja tässä on ihan samanlainen tilanne menossa nyt. Eli meriliikenne liitettiin tämän vuoden alusta Euroopan unionin päästökauppaa ja ensi vuoden alusta tulee voimaan tämmöinen meriliikenteen polttoaineiden päästöintensiteettiä määrittävä kriteeri. Ja samalla tavalla me pystyttäisiin ratkaisemaan tämä teknologisesti. Nyt me ollaan pikkasen jääty jälkeen, koska se, mikä tämä tulee tapahtumaan nyt ihan ensimmäisessä aallossa, on tämmöisellä vähäpäästöisellä polttoaineella. Ja länsinaapuri Ruotsi on ottanut tässä aika paljon askelia eteenpäin, ja me ollaan pikkasen jääty jälkeen. Meillä nämä kaikki tuotantolaitokset, missä näitä polttoaineet oltaisiin tekemässä, on vasta ensiselvitysvaiheessa. Ja se tarvitsisi semmoista selkeät boostia, että ne pääsisi sitten toteutukseen saakka. Ja nyt tässä ihan vähän aikaa sitten murehdittiin esimerkiksi tästä Raahen SSAB-tehtaan päätöksestä, että se tuleekin sinne Luulajaan, niin on ihan turha kuvitellakaan, että kuka rupeisi tuottamaan fossiilitonta terästä missään, jos se on valmiina kuljetusketjuun, millä se pystytään myös fossiilittomasti kuljettamaan sinne loppuasiakkaalle. Eli nämä päätökset, mitä nyt tehdään, niin vaikuttaa sitten niin kuin läpi koko teollisuuden, ei pelkästään sinne laivaliikenteeseen. Siellä on paljon toimenpideehdotuksia siellä luvussa, että mä en rupea niitä kaikkia luettelemaan tässä, että toivottavasti luette sieltä lisää. Kiitoksia. Onnea Mikko väitöksestä ja tosi kiinnostavasta artikkelista myös.
Mä haluaisin nostaa siitä yhden detaljin, nimittäin sä kirjoitat huoltovarmuudesta ja siitä, että jos tulee joku kriisitilanne, niin valtiolla on mahdollisuus ottaa hallintansa tai määrätä niistä aluksista, jotka kuuluu suomalaiseen kauppa-alusrekisteriin. Ja vastineeksi tästä nämä alukset, jotka kuuluu tähän rekisteriin, saa erilaisia valtion tukia. Mutta kriisitilanteen tullen on mahdollista jopa saman päivän aikana kirjoitat vaihtaa sitä rekisteriä. Joten ilmeisesti suomalaisomisteisuus olisi tärkeämpää, niin onko sulla arvauksia tai tiedätkö, että minkä takia tätä porsaanreikää ei ole tukittu, koska kuulostaa erikoiselta? On, eikä tämä ole oikeastaan mikään salaisuus. Tässä on Maanpuolustuskorkeakoulusta tullut ainakin yksi väitöskirja ja yksi opinnäytetyö aiheesta huoltovarmuuskeskuksen raporteista ja tulee ihan selkeästi esiin. Ja tätä huoltovarmuuskysymys on tavallaan ihan mielenkiintoinen, koska tämän NATO-jäsenyyden myötä se varmakin tullaan määrittelemään uudestaan. Nyt mä oon nähnyt, oli lausunnoilla tavallaan ne päivitykset, mitä siihen vanhaan suunnitelmaan on tehty, mutta tässä suhteessa siellä ei ollut kyllä mitään uutta. Mutta toden totta siis, meidän pitäisi kannustaa siihen, että suomalaiset yritykset omistaisivat niitä laivoja, eikä että ulkomaalaiset yritykset liputtaa niitä tänne. Tuossa oli ihan pari päivää sitten artikkeli Virosta ja Viron varautumissuunnitelmista, ja siinä sanottiin, että he on valmistautunut siihen, että ne evakuoi koko väestön sieltä kriisitilanteen tulleen, ja tulee käyttämään siihen laivoja ja lentokoneita, mitä ikinä heillä on. Ja tuossa on esimerkiksi yksi yhtiö, joka virolainen yhtiö, joka oli Suomen lipulla liikennyt aika paljonkin täällä, ja varmasti tulee ottamaan ne laivat käyttöön siinä tilanteessa. Nämä tutkimukset on ilmeisesti meidän sitten lainvalmistelijoilta lukematta. No, mä heidän pääsisään osaa mennä, mutta kyllä nämä on ihan siis julkista tietoa kaikki. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi Kaisa Machos. Ole hyvä. Hei, mun nimi on Kaisa Machos. Tuun Helsingin yliopiston kuluttajatutkimuskeskuksesta ja tänään puhun oikeudenmukaisuudesta ja kansalaisen osallisuudesta energiamurroksessa. Ja tämä kirjan kappale on kirjoittu yhdessä Jenny Rinkisen ja Senja Laakson kanssa. Ja tämä on tuotettu tällaisen strategisen tutkimusneuvoston rahoittaman FLAIR-projektin puitteissa. Ja me tosiaankin lähestytään tätä oikeudenmukaisuutta energiamurroksen näkökulmasta. Ja sehän niin kuin lyhyesti ytimekkäästi tarkoittaa sitä, että siirrytään pois fossiilisesti tuotetusta energiasta uusiutuvalla energialla tuotettuun sähköön ja energiaan. Ja entistä enemmän sitten tämä oikeudenmukaisuus on noussut esille juuri energian kontekstissa, erityisesti tämän energiakriisin myötä, joka oli vuonna 2022 ja 2023, tai se on talvikaudella. Ja me ollaan sitten tarkasteltu tässä kappaleessa nimenomaan sitä oikeudenmukaisuutta osallisuuden ja omistajuuden näkökulmasta. Ja meidän lähtökohta tässä on se, että ollakseen oikeudenmukainen, energiamurroksen täytyy mahdollistaa kaikenlaisten kansalaisten osallisuus murroksesta. Mutta mitä se sitten tarkoittaa? Ja me pohditaan sitten tässä just erityisesti sitä, että edellyttääkö energiamurros sitä, että omistetaan jotakin tuotantolaitosta tai jonkunnäköistä muuta teknistä härpäkettä, vai voiko olla vaihtoehtoja siihen, että kuka tahansa voi olla osallinen energiamurroksesta? Ja meillä on sellainen keskeinen käsite tässä kappaleessa kuin energiademokratia, ja se tarkoittaa, että tai tutkimuskirjallisuudessa nähdään, että energiademokratia perustuu kansalaisten laajaan osallistumiseen energiapoliittiseen päätöksentekoon kaikilla yhteiskunnan tasoilla. Ja kuitenkin tällä energiademokratialla on hyvin vahva aineellinen ulottuvuus, koska usein oletetaan, että tähän energiajärjestelmään osallistuminen tapahtuu nimenomaan jotenkin tuotantolaitosten tai tuottamisen kautta tai varastumisen kautta tai sitten kulutusjoustoon osallistumalla. Ja sitten tietenkin se, että tämä toteutus, niin se edellyttää sitä, että ihmisillä on sitten näitä laitteita tai teknologioita. Ja usein onkin niin, että sitten tässä energiademokratiassa nostetaan tämmöiseksi mallikansalaiseksi tällainen prosumeri, eli tuottaja-kuluttaja, joku henkilö, jolla on just näitä omia laitteita, esimerkiksi vaikka niin kuin aurinkopaneelit. Ja sitten tämähän on tietenkin aika iso oikeudenmukaisuuskysymys, koska eihän kaikilla meillä ole mitenkään varaa hankkia sitten niitä aurinkopaneeleita. Eli tämmöinen omistajuus asettaa erilaiset kansalaiset eritarvoisen asemaan sen mukaan, miten heillä on mahdollisuus hankkia, omistaa ja sitten hyödyntää näitä erilaisia teknologioita.
Ja sitten me nostetaan tässä kappaleessa myös esille sitä, että kuluttajuutta ei ole hirveästi käsitelty tässä tämmöisessä tuottajakeskisessä energiademokratiamallissa, vaikka sitten tämä energiakriisi esimerkiksi just osoitti sen, että kyllä sitä niin kuin kansalaisille annetaan paljon vastuusta siitä energiajärjestelmästä ja esimerkiksi just nimenomaan sen kulutuksen ajoittamisen tai sitten kokonaan kuluttamatta jättämisen kautta. Ja me sitten pohditaan tässä kappaleessa myös sitä, että minkälaisia vaihtoehtoja tälle omistajuudelle on, että menkää katsomaan, jos kerkitte lukasta sitä. Ja sitten mä päätän nyt siihen, että meidän keskeinen suositus tavallaan tässä tekstissä on, että me nähdään se, että osallisuus tulisi nähdä paitsi yhteiskunnallisena ja poliittisena osallistumisena ja sen mahdollistamisena, mutta myös laajempana ihmisen kokemana ja konkreettisena kuulumisena yhteiskuntaan ja elämisenä itselle sopivalla tavalla. Kiitoksia. Kaisa, tämä on tosiaan kiinnostavaa tämä teidän käsite, tämä energiademokratia. Mutta voisiko ajatella, että me ollaan aika pitkällä tässä energiademokratiassa, kun meillä on kuitenkin jo kunnallisesti omistettuja energiayhtiöitäkin. Meneekö itse asiassa aika hyvin? Joo, siis toki tietenkin kunnallisena energiayhtiöllä on myös paikkansa tässä järjestelmässä, mutta tämä energiademokratian käsite haluaa tuoda sitä just esille, että on myös muunlaista osallistumista kuin vain kunnallinen energian tuottaminen. Ja että tämä sähköjärjestelmä ei koostu vain siitä, että meillä on energiayhtiöitä, jotka tuottaa sähköä, vaan on myös muunlaisia ihmisiä, jotka tähän osallistuu. Kiitos. Joo. Jos mä sanon vielä sitten, että tietenkin myös kunnalliset energiayhtiöiden niin kuin vaikuttaminen tapahtuu tietenkin sitten vaaleilla valistuttujen edustajien kautta, ja sitten hyödyt kansalaisille valuu kunnallisilta energiayhtiöiltä sille vähän välillisesti verojen kautta, mutta sitten jos osallistuu esimerkiksi energiayhteisöihin tai energiaosuuskuntiin, niin sitten voi osallistua suoraan itse siihen päätöksentekoon ja saa sitten ihan itse suoraan niitä hyötyjäkin sitten sieltä. Monenlaisia tapoja vaikuttaa on, ja toivottavasti tulee lisää. Joo, kiitoksia. Sitten Pentti Järventausta. Korjaan, Pertti Järventausta, anteeksi. Joo, hyvää iltaa minunkin puolesta. Tosiaan Pertti Järventausta tuun Tampereen yliopistosta. Meitä on ollut 6 henkilöä kirjoittamassa tätä lukua liittyen sähkömarkkinoihin, pitää sisällään sekä sen sähköenergiamarkkinan että verkkopalvelumaksun osuuden, eli sen sähkön siirtämisen, ja myös energiaköyhyydestä ja kansalaisten kestävyysosaamisesta tarkasteltiin tuossa luvussa. Meillä oli tosiaan 6 kirjoittajaa Tampereen yliopistosta, LUT-yliopistosta, VTT:ltä ja Lapin yliopistosta. Tässä nyt jo on vähän viitattu tähän sähköjärjestelmään monessa aikaisemmassa puheenvuorossa. Se on yksi yhteiskunnan tärkeimmistä infroista. Jos meillä ei ole sähköä, niin meillä ei oikein juuri mikään toimi. Niin kuin tuli esille, liikenne on sähköistymässä, lämmitys on sähköistymässä, uudella tavalla käytetään sitä sähköä myös siellä lämmityksessä. Teollisuus sähköistyy, ruvetaan tekemään vetyä, ja sitä kautta sähkön käyttö moninkertaistuu tulevaisuudessa. Mutta sitten meidän pitää niin kun tarkastella tätä sähköjärjestelmää oikeastaan edelliseenkin puheenvuoroon liittyen, että sähköä tarvitaan monessa asiassa. Me liian helposti unohdetaan, että se sähkön käyttö on se perimmäinen tarve, ja sitten se sähköjärjestelmä, sähkön tuotanto on väline tyydyttää se tarve. Ei niin, että meillä on joku sähkön tuotantolaitteisto, jolla pitää pystyä tuottamaan sähköä ja tekemään tuloa, vaan että meillä on se tarve siellä sähkön käytön puolella. Ja se on yhteiskunnassa välttämättömyyshyödyke, ja siinä mielessä sen hinnoittelun läpinäkyvyys ja oikeudenmukaisuus on erityisen tärkeää. Me ollaan keskellä energiamurrosta, ja tämä siirtymä on tässä se haaste, ja jotta se siirtymä ymmärretään, niin se läpinäkyvyys on tärkeää. Sähkö on myös tärkeä tuotannontekijä teollisuudelle, ja sitä kautta tämä on myös kilpailutekijä suomalaiselle teollisuudelle, minkälainen se sähkön hinta on. Jos me halutaan niitä vihreän siirtymän investointeja, niin meillä täytyy olla vakaa, riittävän kohtuutasoinen sähkön hinta. Mutta kuitenkin niin, että myös se sähkön tuotanto ja siirtojärjestelmän investoinnit on kannattavia. Ja sitä kautta meidän täytyy rakentaa sellainen viitekehys, jossa
ne taloudelliset resurssit, jotka meillä yhteiskunnassa käytetään järkevästi siihen uusiutuvan energiaan, lämmityksen sähköistymiseen, liikenteen sähköistymiseen ja toimitusvarmuuteen niin, että meillä on sitä sähköä myös siellä maaseudulla vaikkapa siihen sähköautoon. No, meillä oli kirjassa monta ehdotusta, miten tähän sähkön hintaan voidaan vaikuttaa ja miten sitä läpinäkyvyyttä voidaan lisätä. Yksi keskeinen liittyy tähän sähkön vuorokausimarkkinaan, puhutaan pörssisähköhinnasta, joka lasketaan tämmöisellä yhteiseurooppalaisella algoritmilla, ja se itse asiassa määrittää sen sähköenergiahinnan joko suoraan pörssisähkötuotteen omaaville asiakkaille tai välillisesti sitten kiinteällä hankkiville, ja sitä kautta myös sen lämmityksen ja sähköisen liikenteen kustannukset. Ja tuolla on yksi ehdotus, tämmöinen storage order, jolla voitaisiin hyvin pienillä toimenpiteillä vaikuttaa hyvin merkittävästi siihen sähkön huippuhintoihin. Esimerkiksi se tammikuun 5. päivän yli 2 euron kilowattitunnin leikkaaminen noin 50 megawattitunnin akulla olisi säästänyt 30 miljoonaa euroa sähkön käyttäjille hyvin pienillä muutoksilla siellä sähköpörssissä. Mutta niitä kaikkia ehdotuksia ei nyt päästä käymään läpi tässä. Tämä oli yksi nosto, joka on tuossa nyt mediassakin ollut esillä. Käsiteltiin myös energiaköyhyyttä, että kaikilla ei ole tähän varaa, ja toisaalta sitä kestävyysosaamista, jota myös tässä on ollut esillä, niin pyrittäisiin parantamaan. Kiitos. Kysyisin tähän hinnoittelun läpinäkyvyyteen liittyen. Onko käsitystä teillä kirjoittajilla siitä, että minkä takia meille kuluttajille ei jo nyt tarjota tietoa pidemmän aikavälin hintaennusteista? Minkä takia se on aina vaan se, että 2:00 saa tietää, paljonko maksaa seuraava vuorokauden sähkö? No, se hinta muodostuu sähköpörssissä aina seuraavalle vuorokaudelle, eli täsmällisesti kukaan ei tiedä muuta kuin 1 päivän eteenpäin, mutta sähkön myyjillä, sähkön markkinoilla toimivilla on ennusteita aina sinne sanotaan viikon päähän, tuuliennusteita, lämpötilaennusteita, paljonko meillä on vettä joissa ja niin edelleen. Siellä tehdään ennusteita ja heillä on näkymä sinne. Ja me ollaan nyt esitetty tässä kirjassa ja monessa muussa yhteydessä sitä, että tämä sama ennuste pitäisi tuottaa myös sähkön kuluttajille. Ja itse asiassa tämän vuoden aikana useampi sähkömyyjä on alkanut tarjoamaan tätä tietoa myös asiakkaille. Ja se on osaltaan sähkömyyjille tämmöinen kilpailutekijä, että pystyy kertomaan, paljonko se esimerkiksi se sähköhinta on 3 päivän päästä. Se on ennuste, se ei ole varma. Ja tämä on ehkä yksi syy, miksi sähkömyyjät ei ole sitä vielä kertoneet, että ihmiset todella sitten ymmärtävät, että se ei ole mikään fakta, vaan se on ennuste, mutta voitaisiin esimerkiksi ajoittaa sähköauton lataamisen sinne 2-3 päivän päähän, jos auton akussa on riittävästi kapasiteettia normaaliin ajamiseen ja näet, että sitten 2 päivän päästä on selkeästi halvempaa sähköä. Eli miten pitkälle parhaimmillaan voitaisiin ehkä näitä ennusteita tarjota? Sinne viikon päähän on niitä ennusteita. 3-4 päivän päähän ennusteet toimii aika hyvin, et sen verran. Ja se sitten jo mahdollistaa kuluttajalle aika paljon niin kuin oman toiminnan suunnittelua paljon paremmin esimerkiksi viikonloppu toiminnan osalta. Kuulostaa hyvältä, kelpaisi. Ja vielä saamme kuulla Anni Vainiota. Joo, hyvää iltaakin puolesta. Mä oon tosiaan Anni Vainio ja me ollaan Matti Kojon kanssa LUT-yliopiston yhteiskuntatieteellisellä mietiskelty näitä pienydinvoima-asioita viime vuosina. Eli me kirjoitettiin tosiaan tässä luvussa pienydinvoimasta energiaoikeudenmukaisuuden osa-alueiden näkökulmista. Pienydinvoimasta on puhuttu viime aikoina paljon energiatuotannon hiilidioksidipäästöjen vähentämiseksi ja erityisesti kaukolämmön tuotannossa, joka yhä vahvasti nojaa fossiilisiin polttoaineisiin. Mutta myöskään puun ja turpeen polttaminen ei ole kestäviä ratkaisuja, jotka tällä hetkellä sitten ovat käytössä. Ja tässä luvussa me käsitellään pienydinvoiman mahdolliseen käyttöönottoon liittyviä oikeudenmukaisuuden kysymyksiä 5 oikeudenmukaisuuden teorian kehyksessä.
Ja luvun lopussa me myös tarkastellaan sitä, että minkä tahojen Suomessa tulisi ottaa vastuuta energiaoikeudenmukaisuuden toteutumiseksi. Pienydinvoiman oikeudenmukaisuuden ongelmat on useasti hyvin samankaltaisia, mitä yleensäkin ydinvoiman kohdalla on, mutta uusia haasteita liittyy ainakin jatkuvasti muuttuviin ekologisiin ja poliittisiin olosuhteisiin ja myös asukkaiden kannalta laitosten sijoitteluun kaupungeissa. Eli kuinka lähelle asetusta laitokset tulisi ja mitä se tarkoittaisi asukkaiden kannalta. Ydinvoiman tapauksessa oikeudenmukaisuuden haasteina on ymmärretty muun muassa laitosten riskit ja ydinturvallisuus, ylisukupolvinen vastuu ydinjätteistä, työntekijöiden oikeudet uraanilouhoksilla ja voimalaitoksissa ja myös voimalaitosten ja louhosten läheisyydessä olevien ihmisten asema. Olennaista on myös se, miten ja keille ydinvoimahankkeiden mahdolliset taloudelliset riskit kasaantuisi. Ydinvoimahankkeet on pääomaintensiivisiä ja korkean taloudellisen riskin projekteja. Lisäksi ongelmana on energiapoliittisten päätösten teknokraattisuus, eli asiantuntijavetoisuus. Kansalaisten näkemykset niin energiapolitiikasta kuin voimalaiden paikkojen valinnasta jäävät helposti asiantuntijapuheen varjoon. Nykyisellä hallituksella ja energiateollisuudella on myös tahto keventää ydinvoimaa koskevaa säätelyä ydinvoimainnovaatioiden kehittämiseksi ja prosessien nopeuttamiseksi. Tämä voi tapahtua myös energiademokratian kustannuksella. Yksi keskeinen asia on myös se, että mistä syistä näitä pienydinvoimaloita lähdetään edistämään. Onko energiaturva ja kestävän energiajärjestelmän rakentaminen olennaisempaa kuin teknisten innovaatioiden edistäminen. Ja perustavanlaatuisilla muutoksilla on tosiaan kiire, mutta pienydinvoimaloiden käyttöönottoon optimistisimmatkin arviot on vasta 2030-luvun loppupuolelle. Tosiaan luvun lopussa esitellään lista erilaisista rooleista, joiden mukaan näitä vastuuta voitaisiin jakaa, ja sen voi sieltä katsoa. Kiitos. Kiitos. Sinulta haluaisin kysyä, että jos omaan kotikortteliisi olisi suunnitteilla tämmöinen pienydinvoimala, niin hyväksyisitkö sen? Olisiko se tervetullut sinne naapuriin? Mä sanoisin, että tässä tavallaan helposti menee sekaisin tavallaan hyväksynnän ja oikeudenmukaisuuden asiat, eli tavallaan, että hyväksyntähän ei varsinaisesti takaa oikeudenmukaisuutta. Ja ehkä erityisesti pienydinvoiman tapauksessa on saatu se aika hyvin freimattua just sellaiseksi niin kuin hyväksynnän kysymykseksi, vaikka pitäisi puhua enemmän oikeudenmukaisuudesta ja just näistä vaikka globaaleista ja pitkän aikavälin muutoksista ja vaikutuksista. Eli kierrän kysymyksen. Ehkä tämä oli jonkinlainen kyllä. Kiitos paljon. Ja kiitos kaikki muutkin kirjan kirjoittajat. Seuraavaksi pureksimme näitä teidän ajatuksianne paneelikeskustelun keinoin. Pyytäisin lavalle panelistemme SDP:n kansanedustaja Mia-Petra Kumpula-Natrin, kollega Atte Harjanne Vihreistä, MTK:n viestintä- ja yhteiskuntasuhdejohtaja Jussi Martikainen, SAK:n johtava asiantuntija Pia Björkpakka sekä Janne M. Korhonen Säätiöstä. Hyvä. Jengi, tämä on erinomainen plaseeraus. Heti käyntiin. Aloitetaan ajatusleikillä. Nyt täällä meillä on opposition edustajia paikalla, ja nyt ajatusleikki on, että heille miellyttävä skenaario toteutuu. Orpon hallitus kaatuu, ja Antti Lindmanin sanoin Suomi-laiva kaipaa kapteenia, ja SDP tämän hetken suosituimpana puolueena päätyy pääministeripuolueeksi, ja Mia-Petra Kumpula-Natri, edustat SDP:tä, ja jos tämä skenaario toteutuu, niin sinullekin varmasti löytyisi ministerin salkku. Niin haluaisin ihan aloittaa kysymällä, että
Mikä olisi sellainen tärkein yksittäinen asia, jota SDP lähtisi ajamaan hallitusohjelmaan nimenomaan oikeudenmukaiseen siirtymään liittyen? Mitä mielestänne pitäisi olla hallitusohjelmassa tähän liittyen? Ehdottomasti pitäisi olla. No mä voin mennä vanhalla lupauksella. Näihin vaaleihin haluttiin tehdä Suomesta edelläkävijä hiilineutraali hyvinvointivaltio. Ja nyt näyttää siltä, että ei tule hiilineutraali eikä hyvinvointivaltio tämän kauden jälkeen. Eli siihen palattaisiin. Ja kun tässä hyvissä esityksissä, josta anteeksi, osan kuulin etänä matkalla tänne toisesta tilaisuudesta, ja nyt mitä kuulin, niin ne oli silleen realistisia, että niissä katsottiin niin kuin totuutta silmiin, että kaikki ei ole helppoa, ja siinä tarvitaan määrätietoista johtamista. Ja myös sitten tämä niin kuin globaali tilanne, jossa nyt eletään, niin ilmastohuippukokousta ja muiden jälkeen. Ja mä tulin itse Washingtonista eilen, ja nyt musta on kiinnostavaa Yhdysvalloissa se, että meneekö siellä teollisuus menojaan kohti puhdasta, koska maailma kuitenkin myös haluaa ostaa puhdasta. Ja musta on hienoa, että demarina voi kehua Suomen EK:ta ja kommenttia siitä, että Suomen elinkeinoelämä olisi ollut valmiimpi tiukempaan ilmastosäätelyyn siellä. Niin me vastattaisiin sillä lailla suomalaiseen kasvuun ja teollisuuteen ja oikeudenmukaisuuteen omalla ohjelmallamme, että uskotaan tähän siirtymään ja vakaan ympäristön tekemiseen, että saadaan samaan aikaan puhtautta ja hyvinvointia ja kauppaa ja vientiä. Olisiko joku yksittäinen konkreettinen keino esimerkiksi kuin näistä esitetyistä, mikä etenkin edistäisi tätä tavoitetta? Ei ole yhtä keinoa, niin kuin huomattiin, on montaa alaa, mutta esimerkiksi sähköautoilusta olen ottanut joskus julkisuudessa turpaan, kun ehdotin sellaista edellisvaaleissa ja sitten ilmestyikin semmoisia mainoksia, että autot kuuluvat teille. Niin olin ehkä liian edellä aikaan ja tuli Ilta-Sanomien kyselyt, että saako demarit viedä polttomoottoriauton pihasta. Ja se oli ehkä 99% demareiden vastusti sitä kysymystä, että niin kuin joskus näiden asioiden esittämisessä kannattaisi käydä ehkä toinenkin kierros. Ja edelliskesänä sain henkilökohtaisesti turpiin siitä, että rakennusten pakkoremonteista alettiin keskustelemaan Suomessa, kun Euroopassa keskusteltiin rakennuskannan päästöistä. Ja nyt me olemme päässeet sitten eduskunnassa vain jättämään vastalauseita, kun vähitellen poistetaan kaikki alueelliset mahdollisuudet ja tuet. Ensinnäksi energiasiirtymätuet, kuntien alueelliset tai kuntien omat ilmastosuunnitelmat ja nämä kaikki, jotka olisi voinut esimerkiksi ottaa omakseen tämän hienon, täällä ekaa kertaa kuulemani, ranskalaisen sähköautomallin. Mitä jos se olisikin ollut vaikka kuntien ilmasto-ohjelmassa mukana, että annetaan joka kunnassa jonkin verran niitä, miksi sä sanoit niitä trendsettereitä tai näitä influenssereita, niin sähköautoinfluenssereita, niin pihtiputaalle, niin sitten se olisi ollut hyvä. Eli paljosta se muodostuu, ei yhdestä asiasta, mutta määrätietoinen suunta on se yksi asia. No jos tämä kuvaamani skenaario toteutuu, niin totta kai vihreät lähtee mukaan hallitukseen, eikö vaan? Joten Atte Harjanteelle sama kysymys, mikä on teidän lempilapsenne sitten siellä hallitusohjelmassa liittyen oikeudenmukaiseen siirtymään? No ihan se täytyy sanoa Mipelle, että kokeilepa puhua eläkkeestä tässä kontekstissa, niin sitten tulee turpaan eläkkeestä. Mä kokeilin tuossa pari viikkoa sitten ja sitten tulee kans aika paljon palautetta. Kyllä mä lähtisin siitä kaksi osaa. Ensinnäkin niin kuin tiukat nurkkapultit, että tehdään, että tavallaan se on se siirtymä. Että meidän ilmasto- ja luontotavoitteet on ne mitä on ja ne on niin kuin tieteellisesti niistä pidetään kiinni. Että se on niin kuin se siirtymä. Sitten se oikeudenmukaisuuspuoli, niin kyllä mä nostasin niin kuin sosiaaliturvan kautta tämmöisen hiiliosinkoajattelun, että saataisiin selkeä mekanismi, jolla se, että tulee ja tavallaan jolla sitä erilaisten haittojen hinnoittelua palautetaan ihmisille se arkeen, niin itse asiassa pienituloiset säästäväiset ihmiset hyötyy siitä eniten. Niin tämän tyyppistä rohkeata ajattelua, selkeä mekanismi siihen, kuinka kattava se voisi olla, mistä kannattaa aloittaa, niin tästä itse asiassa mä en ole vielä lukenut tätä kirjaa muuta kuin selailun läpi, niin mä ajattelin, että siellä kerrotaan vastaus tähän, mutta joko Jannen tai sitten siinä, ketäs kaikki siinä oli kirjoittanut, mutta anyway, tavallaan siis tämän tyyppinen elementti olisi musta hyvä sen hallitusohjelman, että pidetään kiinni aidosti niistä tavoitteista, mitkä on sovittu KV-pöydissä ja kirjoittu lakiinkin, ja sitten siirtymän oikeudenmukaisuuteen, niin tämmöinen ymmärrettävä, selkeä palautusmekanismi, joka tuottaisi niin kuin hyväksyttävyyttä sille. Ei se kaikkeen vastaa, tarvii hirveän paljon muutakin, mutta se olisi musta semmoinen kädenjälki, jota vihreät voisi tuoda. Okei, alkaa ohjelma muotoutua tässä. Ja SAK tietysti rientää avuksi näihin hallitusohjelmaneuvotteluihin, ja
Jos SAK saisi päättää, niin mikä asia sinne hallitusohjelmaan päätyisi? Minkä puolesta te lobbaisitte kaikkein kovimmin? On nimenomaan oikeudenmukaisen siirtymään. On yritetty ja epäonnistuttu tähän asti. Ja tuossa kirjassa tuli, tai useat tutkijat toi oleellisia pointteja esiin. Jos mä lähtisin liikkeelle vaikka tuosta toimialakohtaisista niin kuin työllisyys- ja uuden osaamisen tarpeiden kartoituksesta, sehän tuli niin kuin tuolla metsäalan puolella, jos mä hahmotin niin kuin oikein, ja tätä me on ajettu pitkään. Et Suomessahan on kansalliset ilmasto- ja energiasuunnitelmat, mutta ne on niin kuin, ja siellä on yksittäisiä toimenpiteitä, mutta ne ei mene toimialakohtaisesti, ja murros tapahtuu eri lailla, eli eri alueilla ja eri toimialoilla. Ja jos me ei tiedetä, että miten se vaikuttaa työllisyyteen, miten osaamiseen, niin silloin me ei saada niitä poliittisia tarvittavia keinoja tätä siirtymään niin kuin pehmentämään. Ja meidän pitää siis tietää ensin nämä työllisyysvaikutukset toimialoittain ja se uuden osaamisen tarve. Ja sitten kun me se tiedetään, niin meillä pitää olla riittävästi niin kuin rahaa, millä me uudelleen koulutetaan. Ja sitä budjetissa ei sitä rahaa ole toistaiseksi, koska ei ole tunnistettu näiden niin kuin ihmisten määrää, ketkä sitä tarvitsisi ja missä ne on. Ja muutosturva meillä tosiaan on tällä hetkellä, me on sitä niin kuin pitkään yritetty ajaa, että ainakin näille, sit kun on tunnistettu nämä nopeammin siirtymässä olevat ja suurimman riskialueet ja missä sitä osaamistarvetta oikeasti on muutakin kuin siinä työn ohessa, ja me tiedetään ne jo, kemian teollisuus, paperiteollisuus, prosessiteollisuus, ainakin näin ensimmäisenä, niin ainakin niille toimialoille pitäisi se muutosturva siirtää sillä lailla, että sä saisit sitä osaamisen päivittämiseen kuuluvaa rahoitusta jo ennen kuin sut irtisanotaan, koska sehän ei ole reilu, jos sä oot irtisanottu ja sä saat sitten vasta alkaa kouluttautumaan, kun on jo tiedossa, että se siirtymä, tai siis sulla sitä työtä ei ole. Tämmöisiä ainakin käytännön niin kuin, esimerkkejä, toivottavasti seuraava hallitusohjelmaa keinoja. No nyt MTK-edustaja saa myös esittää toiveen, aloittaa jo tämän hallitusohjelman lobbauksen. Mikä asia oikeudenmukaisen siirtymällä pitää olla? On jo melkein ehtinyt tulla ikävä näitä puolueita, kun tässä lasketaan, me ollaan aina tietysti edunvalvojana, niin me ei olla ikinä oppositiossa, vaan tehdään aina hallituksen, kulloisenkin hallituksen kanssa yhteistyötä, yritetään viedä hyviä asioita eteenpäin. Ensin lämmin kiitos kirjan kirjoittajille, erittäin paljon mielenkiintoisia. Mäkään en ole ihan kokonaan läpi lukenut, mutta siinä on paljon tuttuja asioita, ja sen kun viime viikolla tuo Janne soitti ja pyysi tänne tulemaan, niin kirjan kaivoja on sitä iltalukemisen selannut itselle. Toki niin kuin tuo metsäpuoli, ruokaketju, energia, liikenne on sellaisia, minkä kanssa aika paljon tehdään töitä. Aihe siitä oikeudenmukaisesta siirtymästä tosi hyvä. Ja tiedetään, että me ollaan niin kuin isojen haasteiden edessä, varmasti niin kuin ilmaston ja ympäristön näkökulmasta, mutta monen muunkin yhteiskuntaa ravistuttavan. Mä en mielellään puhu kriiseistä, mutta ongelmista tai tämmöisistä murroskohdista. Niihin joudutaan yhtä aikaa vastaamaan, ja näissä monissa alustuksissa hyvin huomioitiin, että ihmiset tarvitsevat tukea ja tietyt toimialat tarvitsevat tukea, että tämä siirtymä on mahdollinen ja ei synny kapinoita eri puolilla yhteiskuntaa. Meillä on kuitenkin hyviä esimerkkejä. Me on jouduttu tuon itänaapurin takia ja sieltä käynnistyneen energiakriisin takia niin pistämään nopeaseen tahtiin meidän energiatuotantoa uusiksi. Se on mennyt parempaan suuntaan. Me on irrottauduttu aika pitkälti siitä, ainakin Suomessa siitä riippuvuudesta Venäjän kaasusta. Samoin tuontisähkö on tällä hetkellä kokonaan pois ja on saatu paljon uutta puhdasta energiaa. Että ei me ihan niin kuin toivottomassakaan tilanteessa olla. Että kyllä olipa siellä hallituksessa ketä tahansa, tervetuloa taas sitten vaalien jälkeen, sitä, että miten pian ne tulee, niin sinne, niin kyllä me yhdessä hyvä hallitusohjelma saadaan tehtyä. Ja no, olisiko joku yksittäinen keino, mikä olisi erityisen mieluisa? Mä sanoisin sen, että tässä on aika paljon puhuttu siitä, että jos mietitään näitä niin kuin vaikka metsäalaa, että me ollaan niin kuin sellaisessa tilanteessa, missä meidän on välttämätöntä vähentää hakkuita, tai pohditaan maataloutta, että siellä on mentävä niin kuin kohti laajaperäisempää tuotantoa, että me saadaan päästöjä kuriin, niin se, että me päästäisiin irti tästä fossiilitaloudesta, niin edellyttää kyllä sitä, että meidän pitää niin kuin näistä normaalin biologisiin prosesseihin liittyvistä tuotannosta, niin meidän pitää pystyä niitä tuntuvasti kasvattamaan ja samalla tekemään se sillä tavalla, että se kuormitus ympäristölle ja luonnolle vähenee. Ja siinä on tehty tosi paljon töitä. Tehdään tämän hallituksen kanssa ja tehtiin viime hallituksen kanssa ja tullaan tekemään sitten Aten ja Miia Petran seuraavan hallituksen kanssa ihan varmasti.
No Janne, tunnet tämän aiheen ehkä paremmin kuin kukaan muu, koska olet toimittanut tämän kirjan. Miltä kuulostavat nämä ehdotukset? No hyviltä. Kiitoksia kaikista ehdotuksista. En ole varsinaisesti oikeastaan mistään mitenkään eri mieltä. Ehkä tämä Mia Petren sanomaan sillä lailla yhdyt, tosiaan ei tässä yhtä mitään yksittäistä keinoa tai poppakonstia ole, mutta sen varmasti nyt kaikki tietääkin, että silleen, että mä ehkä lisäisin tähän vielä silleen, että mitä mä itse sanoisinko pakkomieltäni tällä hetkellä, niin nämä on ehkä yksi iso juttu meillä uskoakseni tulee olemaan Suomessa oikeudenmukaisen siirtymän kannalta, nimenomaan oikeudenmukaisen siirtymän kannalta, niin tulee olla tämä metsäsektorin siirtymä. Niin kuin nähtiin tässä, niin se on hyvin, varsinkin niin kuin maakunnissa, voi olla erittäin tärkeä osa. Ja siihen on paljon tehtävää. Mä en oikeastaan allekirjoita melkein kaikki ne ehdotukset, mitä tässä niin kuin kyseisessä luvussa esitetään, mutta nostasin sieltä esille sen, että tässä pitäisi niin kuin mielestäni hyvin aktiivisesti toimia silleen, että juuri näiden vaihtoehtojen, fossiilisten ja korvaavien vaihtoehtojen kysyntää erilaisilla sääntelyllä politiikkatoimilla kasvatettaisiin aktiivisesti sekä kotimaisilla toimilla että vaikuttamalla tuolla EU-tasolla niin hyvin kuin voidaan. Koska ei se muuten tapahdu. Nyt on 20 vuotta, 30 vuotta on esitelty niitä vaihtoehtoisia tuotteita, mutta kun se kysyntä pitää saada rakennettua. Ja tämä liittyy sitten siihen, että meidän pitää nyt jotenkin sitten näistä alueista, kasvukeskusten ulkopuolisista alueista pitää kyllä paremmin kiinni. Itä-Suomi minua huolettaa tässä aika paljon. Ja sitten nostan vielä tähän niin kuin yhdeksi keinoksi, että ihan mielenkiintoista näkisin mielellään selvitettävän enemmän nämä lainapohjaiset tuet. Eli nyt siis viime eduskuntakaudellahan esitettiin tämä energiaomavaraisuuslainaa, että ehkä Atte osaa kertoa, mitä sille on tapahtunut, koska mielestäni tämmöinen vähän niin kuin ASP-lainan tapainen tuettu laina näihin tarvittaviin investointeihin, onko sitten sähköautoon, lämpöpumppuihin ja aurinkopaneeleihin, mihinkin nyt sitten niin tarviikaan, niin voisi olla ainakin selvittämisen arvoinen vaihtoehto. Niin. Pia Björbakka. Mielestäni tuo jatko tuossa. Teija Kortetmäki on tutkinut eri teollisuuden alan työntekijöitä haastattelututkimuksella ja kysynyt justiin tämän kysymyksen, että mitä sitten, että jos teiltä menee työalta, niin mitkä on ne vaihtoehdot ja miten siinä pärjätään parhaiten. Ja yksi niistä mikä niin kuin mulle jäi mieleen, erityisesti oli se, että niin kuin se tunnistetaan se riski, varsinkin kun Suomesta on jo paperiteollisuudesta aika paljon töitä mennyt. Ja sitten siinä oli vaan se, että näille ihmisille oli tärkeää, että pystyisi jollain tavalla pysyä sillä omalla paikkakunnallansa. Ja silloin niin kuin se olisi niin kuin politiikkatoimina, olisi mun mielestä hirveän tärkeää miettiä myös tätä liikkuvuutta, joka tulee nyt, täällä on nyt ollut näitä muutamia tutkijoita, jotka puhuvat tästä liikkuvuuden oikeudenmukaisuudesta ja että miten se on reilu, että miten sä pystyt sitten sieltä kotoa, jos sä et halua lähteä, jos sulla on siltä kodilta mennyt arvo, joka on sulle rakas, niin sitten lähtee etätöihin, tai siis toiselle paikkakunnalle töihin ja miten sitä pystytään tukea paremmin. Tämmöinen jatko vaan tuohon vielä. Tämän kirjan kun lukee, niin siinä parissakin otteessa käy ilmi, että paljon tämän oikeudenmukaisuuden kokemuksen, tai se liittyy paljon tunteisiin siihen, miten nämä asiat koetaan. Esimerkiksi Tuuli Orasmaan esityksestä kävi ilmi, että on tosi tarkkaa, miten maataloustuotteille pitää puhua, pitää ottaa kevyen kannustavaa puhetta, niin kuin opimme. Sitten taas liikenteen sähköistyminen, maaseudulla voidaan kokea, että sähköautoilu on semmoista etelän hömpötystä. Niin miten te kokeneet yhteiskunnalliset keskustelijat ajattelette siitä, että miten tämä asia pitäisi huomioida? Mihin sävyyn tästä vihreästä siirtymästä pitäisi puhua, jotta se koetaan oikeudenmukaiseksi? Siellä mainitsin jo maanviljelijän tunteet ja silloin Jussilla käsi pystyssä. Joo, kiitoksia. Tuulin kertoma, ja olen myöskin lukenut, niin siinähän tulee se hirmu hyvin ilmi se, että ollaan niin kuin pettyneitä, koetaan, että muut syyllistää meitä. Mä vähän haastan tässä nyt niin kuin tätäkin koko keskustelua ja muuta, niin onko me yhtään ongelmaa löydetty vielä Helsingistä? Täällä on sähköautot kunnossa ja tosiaankin metsä olisi kiva lähteä vähän korjaamaan, mitä siellä tehdään. Maatiloilla pitäisi tehdä jutut vähän paremmin.
sieltä teollisuudesta, jota ei ole tässä Helsingissä, niin ne on niin tavallaan semmoinen, mitä nyt ruvetaan säätämään siinä. Me ollaan tämmöisessä betonipunkkerissa tässä. Siellä on erinomainen tuon Sampon ja kumppaneiden, niin mitä pitäisi tehdä, millä me voitaisiin ohjata siihen kestävyyteen. Niin oli muun muassa se, että julkiset hankinnat puurakentamiseen, sen edistäminen, nämä lähtee niin kuin markkinaehtoisesta kysynnästä. On muuten usein edullisempia, eivätkä homehdu niin helposti, ei ole niitä sisäilmaongelmia. Tehdään koulut hirsikouluja ruvetaan rakentamaan tähänkin pääkaupunkiseudulle. Tämmöisillä pienillä päätöksillä saadaan sitten tuntemaan vaikka se metsäala tai se maatalousala ja se viljelijä, että se pääsisi niin kuin tavallaan, että hän on osallinen tekemään sitä parannusta, eikä vaan aina se tietyllä tavalla sylkykuppi siinä ja syntipukki siinä keskustelussa. Kyllä ne silloin lähtee ne mukaan. Ja pitää vielä sanoa, että vaikka se keskustelu koetaan syyllistäväksi, niin siellä kyllä tehdään ihan oikeasti ylpeinä myöskin asioita entistä paremmin. Mia-Petra Kumpula-Natri. Joo, kiitos. Minusta se oli tosi tärkeää, että olen tullut eilen Washingtonista ja tämä kahtiajako on jotenkin päällimmäisenä mielessä ja toivoisin, että ilman sitä pystyttäisiin menemään. Se oli minusta mielenkiintoinen just tämä, että miten puhuu. Ja minun täytyy sanoa, että minullakin niin ihan arvostan vimpia tekstittelyjä, niin mä käyn turkisviljelijän kanssa, turkistarhaajan kanssa, joka katsoi, että jaha, sä oot sitten vaalikoneessa laittanut, että hänen elinkeino pitäisi loppua, ja me tekstaillaan joka kuukausi, ja hän kysyy, että joko se EU:ssa etenee, ja miten se etenee, että hänelläkin on vanha insinööritutkinto, ja se ei enää mene, niin tämä on musta arvokasta. Mä arvostan sitä enemmän kuin niitä, jotka vaan niin kuin nuolee ja tai antaa vain hyvää palautetta. Ei nyt harvoin poliitikko kukaan kauheasti niin kuin myötä nuole, mutta se niin kuin mä arvostan sitä niin kuin dialogia ja sitä tarvitaan ja yhteydenpitoa niin kuin jopa semmoiseen, että kun ollaan sit vähän niin kuin eri mieltä. Ja sitten mä ajattelen, että se on ihan niin kuin oikea se palaute, että jos niin kuin katsoo sitä metsää talouden merkitystä alueilla, niin se, että täällä päätetään, kun se ei kosketa Helsingin ja mullakin nyt Uudenmaan maalipiiri, niin mä jotenkin muistan sen pohjalaisuuteni ja Etelä-Pohjanmaa oli oma vaalipiiri 3 kautta ja koko Suomi on ollut vaalipiiri kansanedustajana, niin totta kai se keskustelut on erilaisia. Ja se, että tulee, että Helsingin herrat tämän päätti tai Helsingin yliopiston tutkijat tämän päätti, niin se ei ole niin kuin oikeudenmukaisuuden tunnetta niin kuin vahvistava lähtökohta. Ja sen takia niin kuin toisten niin kuin asemaan meneminen ja ihan hyviä ideoita, että millä niitä ratkaisuja ja niitä voi osoittaa, mutta muistan myös niin kuin näin Suomen 30 vuotta EU:ssa polulta, että Kainuu oli kriittisin alkuvuosina, vaikka sai eniten EU-rahaa, että näin me sitten yksi yhteen, että sitä tietoa voi myös sitten niin kuin lisätä, että minkälaisia ne hiilijalanjäljet kunkakin kulutuksesta on, että monta kertaa se ajatus, että minähän tässä käytän julkista, mutta sitten kun katsookin, niin se kaupunkiasujan jalanjälki saattaa olla paljon isompi ja sen takia niin kuin huomioida sitä, että käytän täällä julkista, mutta myös helkkaristi lentokonetta tai jotain tällaista. Eli mun mielestä niin kuin tietoa, dialogia ja sitten niin kuin nöyryyttä näihin keskusteluihin, niin se on tosi mielenkiintoista. Onko muilla ideoita, miten huomioidaan nämä tunteet? Niin, Atte Harjanne. Ei, mä ajattelin vaan sanoa, että älkää tehkö niin kuin minä teen. Mä oon siis aika ajoin teen, sanon jotain ja sitten luen lehdestä syyllistäneeni ison joukon ihmisiä ja sitten mä toivon, että se veisi niin kuin keskustelua eteenpäin, mutta en tiedä viekö se sitä, mutta sit yleensä mitä mä sen jälkeen teen, niin käyn hyvin paljon ihmisten kanssa niin kuin yksityiskirjeenvaihtoja, niin kuin vaikka Mippe tai mielellään vaikka kiertää Suomea ja jututtelee siellä, se on tosi rohkaisevaa, se on itse asiassa tosi niin kuin palkitsevaa, että pääsee vähän niin kuin jututtaa ja pääsee sinne asiaan semmoisen niin kuin heimojen, klaanien ja vastakkaistelun läpi, mutta en tiedä, olenko aiheuttanut tässä enemmän hyvää vai pahaa kaikki summaten, mutta musta se on hirveän olennaista on nimenomaan uida vastavirtaisesti tiettyä niin kuin heimoutumista kohtaan, että ei rakenneta niin kuin tai tavallaan ei vahvisteta sitä, että on poissulkevia identiteettejä, vaan löydetään case by case niitä niin kuin samanmielisyyttä ja saada asioita eteenpäin, vaikkapa puurakentamisesta me päästään varmasti tosi helposti niin kuin samalla viivalla jostain toisesta asiasta, me ei välttämättä olla, meidän kannattaa silloin tehdä kaikkemme sen puurakentamisen edestä myös meidän Jussin kanssa, että tavallaan tämän tyyppisestä rakentaa niitä yhteyksiä eikä vastakkainasettelua. Pia Birpakka. Kiitos. Ja tuosta justiin vielä, jos mennään vähän eteenpäin siitä
mitä oli toi tosi hyvin sanottu, että syyllistäminen niin kuin ei tuo sitä tunne, että haluaa toimia niin kuin näiden yhteisten ilmastotoimien niin kuin eteen. Ja siitä kun mentäisiin sitten niin kuin tuohon, mitä Suvi taas vastaavasti oli yhtenä pääpointtina siinä, että joka mä tunnistan ainakin, mitä me on kanssa puhuttu ammattiyhdistysliikkeessä paljon, että osallistaminen ja mukana olemisen tunne, että voi olla vaikuttamassa siihen, mihin päin politiikka menee. Sitten siellä vaikka omalla alueella paikallisesti tai sitten niin kuin ihan niin kuin, kansallisella tasolla, niin sillä on niin kuin merkitystä tosi paljon siihen, miten niin kuin, sitten niin kuin kokee niin kuin tämän kokonaisuuden. Ja mun mielestä se justiin, että osallistusvaikuttamiset siihen päätöksentekoon ja sitten sen järjestelmän kehittämiseen, niin se on myös sitten, se vaikuttaa siihen tunteeseen, miten sä koet ja miten sä luet sitä tilannetta. Että ne mun mielestä on niin kuin pari tietyllä tavalla, jotka kans tosi hyvin tuli niin kuin tuossa niin kuin noissa nyt, niin kun nämä pikaesittelyt tuli, että sieltä löytyi paljon semmoisia niin kuin linkkejä toistensa tutkimuksiin ja tuloksiin ennen kaikkea. Janne mainitsikin tässä kommentissa jo tämän Itä-Suomi-kysymyksen, että Itä-Suomi on ollut erityisen lujilla nyt viime aikoina, ja nyt kuten kirjasta käy ilmi, niin uhkaa ehkä käydä niin, että tämä vihreä siirtymä koettelee Itä-Suomea erityisen ankarasti. Niin miten ihmeessä vältetään se, että tämä vihreä siirtymä on taas yksi naula Itä-Suomen arkkuun? Kun Janne ei vastannut, niin minä itse alun perin Itä-Suomesta aloin vastaan. Se on ihan totta, että me siitä puhutaan tällä hetkellä paljon. Kaikki ymmärtää sen, että niin kuin miten isoissa ongelmissa niin kuin tässä uudessa tilanteessa Itä-Suomi ja talous on sielläkin niin kuin tulee tuota taustalla. Semmoinen mielenkiintoinen, mutta kukaan ei tee kuitenkaan mitään. Ei siellä niin kuin valmistellaan kyllä erilaisia ohjelmia, mutta se tarvitsisi oikeasti pikaisia toimia siellä se tuota itärajan pinta ja yhteistä ymmärrystä siihen, että, tuota, että jos se tyhjenee, niin tuota, aika hassusti rupeaa käymään sitten koko Suomelle. Siitä on nyt niin kuin varmaan aloitteita on varmaan erityistalousalueista lähtien. Meidän pitää saada myöskin se vihreä siirtymä, ei kaikki ole suljettu. Siellä on tällä hetkellä tietysti tuulivoimarakentaminen, jos se sellaisena vihreänä siirtymänä nähdään. Ei hirveän paljon tietysti työpaikkoja jotain, mutta tällä hetkellä niin kuin sitten muun muassa kunnat saa aika hyviä niistä voimaloista kiinteistöverotuloja auttaa järjestämään palveluita. Tuota, jotain vastaavaa, sen on varmaan aurinkovoimaa rakennetaan tällä hetkellä, mutta tuota, kyllähän se niin kuin Itä-Suomi on pitkälti niin kuin sen metsän ja sen jalostamisen ja sit siinä rinnalla ruoantuotannon maakuntia. No, mitä ja älkää missään nimessä tuota, ajako yliopistokorkeakouluopetusta alas Itäisestä Suomesta, sen täytyy olla valtakunnallista. Muita ideoita Itä-Suomen avuksi? Mulla on tietenkin 10 vuotta edustanut koko Suomeen, mutta silti ehkä niin kuin kaupunki, joka parhaiten tunnen Länsi-Suomella Vaasalla, ja kirjoitin silloin 12-15 vuotta sitten Kultarannikko-kirjoituksen, kun oli aika paljon sitä Not in my backyard niin kuin tuulivoimassa, että lähdetään nyt ottaa ilo irti tästä. En olisi koskaan uskonut, että nyt tapellaan siitä, että kuka saa, miksi Itä-Suomi ei saa tuulivoimaa, koska siihen sitä niin kuin vastustettiin aika nätisti tuohon 5 vuotta sitten asti tai jotain sellaista. Mutta tota, onhan meillä niin kuin esimerkiksi Euroopan suurin nopein supertietokone Lumion Kajaanissa ja sen ympärille on syntynyt uudenlaista, että kyllä meidän täytyy olla ihan rohkea Itä-Suomenkin suhteen. Ja sitten taas toisaalta, että niin kuin, mikä on se kohtuumäärä ja sopiva, että me ollaan vähän koko Suomena tällainen koilliseen eristetty saari, jos ei me nyt aika nopeasti aleta toimimaan vähän niin kuin reippaammin. Et meillä niin kuin meriyhteyksien kautta menee yli 95% meidän oleellisista kuljetuksista, ja me ollaan tässä niin kuin, ei vain niin kuin päästökriisissä, josta tuli kivaa tietoa, että selvittäisi sähköfliiteilläkin, vaan siinä nyt sit sattuu menemään kolmannen maan vakuuttamattomia öljylauttoja, ja ekokatastrofin vaara on ihan aito. Olin seurannut pakotepolitiikkaa aika tarkkaan, että jos ei muuten ole tylsiä päiviä ja faktoja, niin sitäkin saamme tässä odotella, että miten käy niiden luotsauspalveluja käyttämättömien Tanskan salmien kautta sitten aluksilla. Niin mä vähän niin kuin skaalaan tätä, että kyllä jo Itä-Suomikin on hankalasti anteeksi, mutta koko maa ollaan. Ja sitten jos meidän ajatellaan niin kuin poliittisesti myös mieluummin eristäydytään ja saadaan työtä tehneetkin ulkomaalaiset täältä pois heti, jos on 3 kuukautta mahdollisuus nappaa kiinni, niin nämä koko meidän kasvuolosuhteet ei nyt ole ehkä niin kuin maailman lupaavimmat. EK:n lista oli 200 miljardia nyt suurin piirtein reilu. Vihreitä hankkeita, ne ei kaikki toteudu, mutta toteutuuko niitä, kun viedään suunnitelmat ja
mahdollisuudet niitä puskee eteenpäin. Toivottavasti investointituki ja muutama tämmöinen isompi saa niitä sitten käyntiin eri puolille Suomea. Mutta sitten, koska mä oon niin huolestunut koko Suomen tilanteesta, niin väkisten Itä-Suomen pumppaaminen voi olla myös niin kuin väärä tie. Eli meidän pitää niin kuin katsoa tarkkaan, että millä me saadaan se Itä-Suomi pysymään vireenä. Ja sieltä parhaat ajatukset ja asuttumana pitämisen ja myös niin kuin korkeakoulutettu ja puhtaan luonnon mahdollistamat asiat. Mutta ollaan jotenkin opittukin siihen, että pohjalaiset tilat oli isoja ja Itä-Suomessa oli omanlaiset tilat, että miten niistä sitten löytyy se semmoinen omanlainen kestävä tulevaisuus. Jannella on mikrofoni ja siellä kommentti tuli. Joo, mäkin silleen, mä oon vanhemmat tuosta 10 kilometrin säteellä niin Nilsiästä kotoisin ja mulla ei ennenkään sukupuuta, mulla on sen sukuseppele. Et silleen niin kun on tämä niin kun Itä-Suomen asiat vähän sydäntä lähellä itsellenekin. Ja mä häkätään nyt vaan silleen, siis jälleen kerran mä komppaan näitä kaikkia ehdotuksia lisään vain siinä tällaiset, että tätä ehkä niin kun tätä tilannettakin nyt, mikä meillä on tässä tämä Kremlin toilailujen kanssa, niin jopa sitä kannattaisi minun mielestä vivuttaa sillä lailla tänne niin kuin esimerkiksi EU:n suuntaan entistä enemmänkin, jopa niin kuin Naton suuntaan, että tässä nyt on niin kuin, tämä on tavallaan tämmöinen niin kuin eurooppalaisen sivilisaation ulkovarustus nyt siinä, ja sinne tarvitaan rahaa, että se pysyy sellaisena ja pysyy niin kuin omissa käsissä. Ja tätä nyt onneksi niin kuin kyllä tehdäänkin, mutta niin kuin kaikki keinot vaan silleen, että vivutetaan sinne sitten rahaa ihan tälleen, niin kuin vaikka kiristetään sitten suoraan sanottuna niin kuin tällaisella, jos se minusta on kiinni. Ja tähän liittyy niin vaikka nyt se, että vaikka tämä tuulivoimaongelma, että kun sehän johtuu siitä, että näistä niin kuin puolustusvoimien tutkavalvonnan tarpeista, niin sanoin jo, että niin kuin jostain vaikka nyt sitten niistä NATO-rahastoista, niillä on tämmöisiä niin kuin investointirahastoja jonkun verran, niin sanotaan, että me tarvitaan niin kuin ihan taistelun kestävyyden lisäämiseen niitä uusia tutkia sinne, mikä muuten sekin käsittääkseni pitää paikkansa. Atte Harjanne. Joo. Mä oon diplomi-insinööri, ehkä korostuneen teknologian orientoitunut tässä, mutta musta niinku selviä konkreettisia steppejä on just se niinku tuulivoiman rakentamisen mahdollistaminen mekanismilla, joka olisi sen tyyppinen, että tavallaan sillä on tietty niinku kustannus todennäköisesti meidän puolustukseen ja korvaavia järjestelmät rakentaa sinne tuulivoimaa, mutta se on silti todennäköisesti kannattavaa, varsinkin kun otetaan huomioon, että siinä on aluetaloudellinen niin kuin, ja tämmöinen sosiaalisen eheyden komponentti, niin sitä suuremmalla syynä niin se putki käyttöön. Sitten korkeamman jalostusasteen metsäteollisuuden niin kuin ehkä tukea siihen, että miten se metsien hyödyntämisen kestävä tulevaisuus, miten se rakennetaan, niin Itä-Suomi on tietysti se, joka siitä nyt on tietyllä tavalla korostusti helisemässä, niin sinne varmaan kohdennetusti kannattaa siihen tehdä. Tässähän on myös semmoisiakin asioita, jos samasta paikasta löytyy puhdasta sähköä ja biogeenista hiilidioksidia, niin siinä pystytään lähteä tekemään vaikka sähköpolttoaineita, jotka olisivat aivan erinomaisia tärkeä asia taas meidän huoltovarmuudelle, tai ammoniakkeja lannoitteita, jotka tälläkin hetkellä junat kulkee Venäjältä tuoden sitä koko ajan. Et itse asiassa siinä on niin kuin mahdollisuus, meillä on niin teknisiä ratkaisuja, joita me tarvitaan parantamaan meidän paitsi niin kuin ekologista kestävyyttä, niin myös huoltovarmuutta, mutta ne voidaan valjastaa tässä myös niin kuin aluetalouden ja alueellisen oikeudenmukaisuuden välineeksi, niin siinä minusta on ihan olisi itua. Jussi Martikainen. Joo. Ja sen jälkeen Pia Björkpakka. Joo, mä luotan luonnontieteilijöihin ja insinööreihin ongelmien ratkaisijoina ja sopivasti humanismilla maustettuna toki ja yhteiskuntatieteillä, mutta se, että se oikeudenmukainen siirtymä, niin sehän edellyttää meiltä sitä, että me pystytään tuomaan niin kuin tavallaan, me on kuitenkin totuttu siihen, että pitäisi olla niin kuin lupaus paremmasta huomisesta. Se parempi huominen voi olla vaikka, niin kuin, jos se on jollekin rennompaa oloa, jollekin se on kuitenkin lisääntyvää hyvinvointia. Meillä on aika paljon ihmisiä, joilla on niin kuin varmasti aidosti tarve lisätä omaa ja perheensä hyvinvointia, tuloja, mahdollisuuksia niin kuin tavallaan tuottaa sille niin kuin läheisilleen turvallisuutta ja näin. Ja nämä kaikki niin kuin tavallaan se, mitä me nyt niin kuin pohditaan, mitä me ollaan niin kuin tavallaan tänne, jos puhutaan nyt kestävyyssiirtymästä, niin se, että mistä kaikesta meidän on luovuttava, että me eletään kestävästi. Mä luotan kuitenkin siihen, että niin kuin tavallaan nämä siellä merellä tulpattiin ne rikkipäästöt, siellä niin kuin tavallaan se toimi se homma, se perustui siihen, että se sääntö koski kaikkia.
Meillähän muuten olisi niin kuin tavallaan helppo mennä. Meillä on kaksi ongelmaa. Meillä on markkinatalous ja demokratia. Ne on ne, mitkä tekee tästä hankalan tästä hommasta. Et jos ne säännöt ei koske kaikkia, me niin kuin tehdään itsellemme kireämpiä sääntöjä kuin mitä muilla on, niin valitettavasti tässä avoimessa taloudessa meidän hyvinvointi romahtaa. Meiltä menee ne työpaikat, sitten meillä on se kapina täällä kaduilla. Ruoka-alaa, jos verrataan, täällä puhuttiin hyvin siitä, kysyitkin muistaakseni Tuulilta, kun kysyit siitä, vai tästä, pitäisikö kaikkien tuotteiden kaupassa olla kestäviä. Se, että jos me asetetaan täällä niin kuin omia semmoisia tiettyjä tavallaan niin kuin tuotantostandardeja ja halutaan niin kuin niillä olla niin kuin tiukempia, parempia, suojella ympäristöä, huolehtia paremmin eläimistä, ilmastosta, mutta samaan aikaan me sitten avoimesti tuodaan niin kuin tänne markkinoille, jopa ne samat päättäjät ostaa sitten tuolla kunnissa ja julkisissa hankinnoissa niin kuin tavallaan niitä sellaisia ulkomailta tuotua tuotteita, olkoon ne sitten ruokaa tai muuta, joita ei täällä paikallisten säädösten mukaan saa edes tuottaa. Niin se ei ole ihme, että se tuottaa sitten katkeruutta. Eli tavallaan me pystytään kyllä sitä omaa hyvinvointia tämmöisillä harkituilla jutuilla ja myöskin kestävyyttä samalla aikaa niin kuin hyväksymään. Luotan insinööreihin. No, mä oon tuotu teille päättäjille varmaan itsekin vielä silloin journalistina aika uutterasti toi muun muassa sellaista, että miten meillä niin kuin on EU:ssa tällainen direktiivi, joka määrittää esimerkiksi sen, että tuotannossa olevilta sijoilta ei saa niitä typistää niitä saparoita. Ja se on niin kuin Suomi ja Ruotsi on käytännössä ainoat maat, missä tämä toteutuu. Se on kielletty tuotantotapa EU:ssa. Silti meillä tuodaan tanskalaista, saksalaista possua. Sitä ostetaan julkisissa hankinnoissa tänne, sanotaan, että kotimainen on liian kallista. Silloin syntyy sitten sitä niin kuin katkeruutta, sitä tulee sinne kaupan hyllyyn, ihan niin kuin, ei pelkästään julkisiin hankintoihin. Tässä on kuluttajat on valistunut ja toivon, että päättäjät yhä laajemmin myöskin valistuu tämän sääntelyongelmista. Saanko nopeasti kyllä tähän, mitä tässä niin kuin Saparo-kysymyksessä pitäisi vaikka tehdä sitten? Millä tavalla pitäisi muuttaa? Riittäisi, että vaikkapa niin kuin täällä ei saisi myydä sellaisia tuotteita, joita täällä ei niin kuin sääntöjen mukaan saa tuottaa. Joo. Se olisi aivan yksinkertainen sääntö. Vaaditaan tuonnilta samoja asioita kuin mitä omalta tuotannolta. Ei ole monimutkaista. Niin siis se koskettaa kaikkia maita, mutta muilla mailla on monen vuoden vai vuosikymmenen siirtymää, jota ne on saanut jatkaa jostain suusta. Tämä oli mulle tuttu keissi, mutta sitten taas vastaavasti Suomi käyttää ylpeästi paljon vähemmän antibiootteja ja kuluttajaviestinnällä me voitaisiin sitä yrittää tehdä. Mutta tämä on vaan niin tärkeää, että nämä kaikki tuodaan julki, koska se olo, että tällaisia on paljon, niin sitten niin kun antaa myös väärän kuvat, näitä olisi hirveästi, että muut tehdään eri lailla ja muualla on helpompaa. Ja sitten kun on toiminut 27 maan kesken, niin ei se ollutkaan niin paljon vihreämpää muualla. Että siksi kun on tällaisia, niin on ihan supertärkeä tuoda esiin. Joo, mä olisin palannut ehkä vähän vielä tuohon Itä-Suomi-keissiin ja onko reilua ja vähän siitä niin kuin vienyt sitä eteenpäin, että nyt kun puhutaan tästä energiamurroksesta, niin energiahan käytetään johonkin jotain varten, että energia ei ole siis itseasarvo siis sinänsä, toki lämmitystä ja muuta, mutta sitten jos ajatellaan sitä lisäarvoa ja miten hyvinvoiva se alue on, niin se ei sillä, niin kuin, että se energia tuottaa, niin vielä pärjää hyvin. Että se olisi mun mielestä Itä-Suomeen, niin kuin Atte tuossa sanoi, että metsäteollisuuden arvonlisä pitää saada niin kuin korkeammalla, mutta sinne pitää löytää myös muita elinkeinoja, laajentaa sitä repertuaaria, muuten se ei tule niin kuin se Itä-Suomi pärjäämään. Ja sitten vielä niin kuin se, että Itä-Suomella on tietty eto verrattuna esimerkiksi, jos ajatellaan energiamurrosta yleisesti, mikä tapahtuu suurissa kaupungeissa kanssa ja millä on valtavia vaikutuksia työntekijöihin. Esimerkiksi Helenin keissi on tuttu, me on Atenkin kanssa tästä puhuttu, niin siellähän niin kuin, kun on ihan oikeita ratkaisuja tehty, että päästään niin kuin irti hiilestä, niin samalla se on tarkoittanut työntekijöiden niin kuin työsuhteiden alihankintaan siirtämistä useampia vuosien kylläkin niin kuin sopimuksella, mutta silleen niin kuin tietyllä tavalla ulkoistetaan se vastuu sitten laitostyöntekijöiltä, kun sitä tarvetta niille työntekijöille ei enää ole. Ja ne on isoja ihmismääriä pääkaupunkiseudulla, kun puhuttiin, että ei ole mitään ongelmia, puhutaan 300 ihmisestä esimerkiksi, niin sitä tarvetta on muuallakin, kun mietitään energiasiirtymää, esimerkiksi kun pitää päästä niin kuin maakaasusta irti.
Ja niin kuin, että sitä ei, mun mielestä sitä ei voi vaan katsoa. Ja sitten tuolla kuitenkin Itä-Suomessa, Pohjois-Suomessa on sitten, millä pystyttäisiin vaikuttamaan siihen, niin kuin minkälainen elinkeinorakenne siellä toisin kuin muualla, niin siellä on sitten koheesiorahat käytössä. Ja mä toivoisin, nytkin tulee se uusi kausi, että siihen kanssa kiinnitettäisiin huomiota ja painettaisiin Suomesta niin kuin poliittisella tasolla myös voimakkaasti, että niistä saadaan järkevät niistä koheesiorahaston kriteereistä ja mihin sitä rahaa kohdennetaan. Jussi Martikaisella pikku kommentti. Vielä sen verran, kun aika paljon puhutaan varmaan sekä metsä- että tuota, ruokapuolella ja vähän muuallakin siitä korkean arvonlisän tuotteista. Niin kuin tavallaan, että niitä tarvitaan ja niitä oikeastaan niin kuin aina vaaditaan niiltä aloilta. Mutta minä toivotan kaikki tervetulleeksi. Se on niin kuin, täällä on tämä, meillä on tämä tuota, tavallaan yrittämisen vapaus ja tuota, tutkimisen, niin tuota, ne, joille, tuota, siis mä näen meidän kaikki oikeastaan meidän tuotteet, mitä niin ei niitä oikeastaan hukkaan mene. Kaikki on ihan hyödyllisiä, hyviä, korkeatasoisia tuotteita, myöskin metsäteollisuudessa. Mutta ilman muuta, niin jos tuntuu, että tarvitaan korkeamman arvon lisää tuotteita, niin materiaalia kyllä löytyy ja mielellään viedään, että tervetuloa vaan tekemään niitä. Teidän puheenvuorosta kävi ilmi, että teillä riittää uskoa insinöörien kehittämien ratkaisuihin ja diplomi-insinöörivoima on tässäkin paneelissa, niin mä haluaisin kysyä teiltä saman kysymyksen, jonka kysyin Annilta liittyen näihin pienydinvoimaloihin. Eli hyväksyisittekö pienydinvoimalan omaan kotikortteliinne? Käsi ylös, jos hyväksyisitte. Perusteluja saa tykittää. No, mä ajattelin, että tämän päivän diplomi-insinöörit eivät ole mitenkään säteileviä, vaikka ovat olleet pienydinvoimalan vieressä koko Otaniemen opiskeluaikansa, jossa meillä on ollut siis pienydinvoiman tutkimusta pitkään. Eli niin kuin tavallaan myytti siitä, että se olisi niin kuin aina jotenkin kummallista, niin ehkä niin kuin vaan sitä sanoo tavallinen insinööri, ei D-insinööri. Muut. Niin, Pia Björkpakka. No, mä olin varmaan ainut, jolla sit se käsi ei ollut pystyssä. Ja siis mä ymmärrän, että ydinvoima on yksi osa ratkaisua, että me päästään riittävän nopeasti niin kuin irti fossiilisista ja päästään sinne hiilineutraaliin niin kuin Suomeen ja globaalisti myös. Mutta siis mitä enempi tämä poliittinen tilanne menee vaan hankalaksi, niin sen lisäksi, että meillä on kuitenkin sijaiteongelma edelleen, niin sitten se alkaa olemaan myös turvallisuusriski. Ja se on se, ne on ne molemmat on mulle niin tärkeitä kysymyksiä, että mä en sitä niin kuin haluaisi takapihalleni, mutta ei myöskään kenenkään muun takapihalle. Haluaako joku, joka takapihalleen ottaisi sen, niin älä puolustaa pienydinvoimaa? Joo, siis mä ajattelin, että se on turvallinen tapa tuottaa päästöttömästi sähköä ja lämpöä. Ja kun mä sellaista olen ollut niin kuin vahvasti sellaisen puolesta puhujana, niin olisi aika erikoista sanoa, että näin se nyt mun pihalle tuu. Päinvastoin mä olen hyvin innoissa ajatuksessa siinä, mutta varmaan se kannattaa rakentaa sellaiseen paikkaan, mikä on niin kuin kaukolämpöjärjestelmän kannalta tai sähköjärjestelmän kannalta mahdollisimman fiksu, mutta en keksi sinänsä syitä vastustaa. Musta se oli kiinnostavaa, tuossa siitä on jo jokunen vuosi aikaa, tuonne suunniteltiin Pohjois-Helsinkiin sellaista biomassapolttolaitosta, ja silloin tämä pienydinvoimakeskustelu oli niin kuin alkanut vähän. Mä olin ollut mukana tekemässä sitä aloitetta siitä Helsingissä ja näin. Niin sieltä porukka siis oli yhteydessä, että he eivät halua tätä rekkarallia tähän pellettien, vai haketta kumpaa olikin, mutta siis biomassan kelkkomiseen tänne, meidän lapset kävelee täällä näin, että voisiko tänne saada sellaisen pienydinvoimalan. Ja mä oon käyttänyt tätä niin kuin esimerkki silleen, että jotenkin, että pitää kuunnella meitä huolia tavallaan asettaa. Tämä on keskustelussa hirveästi oletetaan, että joku on huolissaan ja joku vastustaa. Niin annetaan ihmisten itse niin kuin sanoa, että mitä ne asiasta ajattelee. Kiinnostava näkökulma. Janne. Janne taisi olla ensin käsi pystyssä. No joo, siis jos mä tähän silleen vähän kommentoin, että niin kuin vaikka sinänsä mäkin olen tähän ympäristöasioihin aika vahvasti tullut sitä pohjalta, että on ydinvoimaa puolustanut, niin tosiaan samalla lailla kuin Attekin, että en mä nyt sitten voi niin kuin oikein sanoa, että ei minun naapuriin sellaista, eikä minulla sinänsä ole mitään tämmöistä vastaa, että itsekin olen niin kuin asunut silleen noin 200 metriä siitä Otaniemen voimalasta, mutta ehkä mä siihen sanoisin kuitenkin sen, että jos joku vaan sellaisen rakentaa, koska mä oon kyllä, täytyy sanoa, että mä oon tästä niin kuin taloudellisesta niin kuin business caseista, siitä minä en ole kyllä enää niin kuin oikein ollenkaan, varmaan varsinkaan semmoisella niin kuin sähköä tuottavilla voimalla. En itse asiassa oikein enää usko, että sellaisia
tullaan Suomen välttämättä juurikaan rakentamaan kenties joku yksi tai kaksi. Lämpöä tuottavat, pelkästään lämpöä tuottavat, ne voi olla hyvin eri asia. Se niin kuin, niin sanotusti niin kuin raapisi semmoista kutinaa, mitä on muuten hankala raapia. Ja siellä voisi olla potentiaalia, mutta kyllä niin kuin, kirjoitin pitkän arvion tästä ruotsalaisten suunnitelmasta rahoittaa näitä uusia ydinvoimaloita, ja pienydinvoimalat olisi vielä kalliimpia kuin mitä siinä esitettäisiin, että vaikea nähdä, että sitä rahaa löytyisi. Mutta varsinkin, jos joku haluaisi, sanotaanko, että rakentaa semmoisen voimalan, joka tuottaisi mahdollisimman puhdasta plutoniumisotooppia 239, niin en nyt yhtään tässä tilanteessa itse asiassa vastustaisi. Joo, mulla ei ole kotikorttelia, kun mä asun tuolla maalapienessä vanhassa puutalossa, ja sähkö- ja halkolämmitys on siinä, niin kyllä siihen pihalle ihan pien ylivoimalla saa tuoda, jos saa vaan niin suoran liitynnän sitten. Et viime talvena joku kerta työreissusta tuli niin tietysti, taisi olla pahimmillaan 3 € kilowattitunti hinta, ja tuli parin päivän reissulla, ja tuvassa oli 12 astetta lämmintä, niin pien ydinvoimala tuli ikävä siinä. No niin, 4 mahdollista tulevaa sijoituspaikkaa on nyt löydetty tässä paneelissa. Tässä kirjassa on tosiaan erinomainen luku sosiaaliturvaan liittyen, ja siinä kritisoidaan hieman edellistä hallitusta siitä näkökulmasta, että sosiaaliturvan uudistamisessa ei millään tavalla huomioitu tätä oikeudenmukaista siirtymää, ja toivotaan nyt, että käytäisiin yhteiskunnallista keskustelua asiasta ja tehtäisiin suunnitelma, että millä tavalla sosiaaliturva voisi uudistua tämmöiseksi muutosturvaksi. Niin nyt on hyvä tilaisuus käydä tätä keskustelua. Onko teillä, hyvät panelistit, ajatuksia siitä, miten sosiaaliturvaa voisi hyödyntää tämmöisenä ikään kuin muutosturvana uudessa tilanteessa? Konkreettisia keinoja. Joo, mä en osaa sosiaaliturvan puolelle mennä suoraan, että siinä on musta vaikeuksia, mutta sitten muutosturvaan ja Pia sitä tapailikin, niin siinä on mun mielestä todella paljon tehtävää. Et, niin kun, vähän niin kuin toivottomuutta tulee tästä, että kun pitäisi olla nimenomaan rohkeutta Suomen kokoisella maalla olla nopea muuttuja eikä niin kuin nopea eristäytyjä, niin silloin aikuiskoulutustuki ja muita niin oltaisiin voitu uudistaa niin, että ei ole varaa kouluttaa lääkäreistä lauluopettajia tai jotain tällaista, mutta pitäisi olla varaa kouluttaa muiden alojen ammattilaisista sairaanhoitajia ja sitten niin kuin huomioida tätä niin kuin isoa siirtymää. Et mun mielestä se oli niin kuin hyvä pohja ja sen romuttaminen ja uuden hakeminen täysin uudella lailla sitten ehkä ilman sitä työnantajaosuutta, joka siinä nyt varmaan sitten taustalla painoi enemmän kuin järjestelmän uusiminen, että tämän pois siivoaminen otti työnantajat pois maksuosuudesta ja uusien paikkaaminen pitäisi tehdä valtion rahoja, joilla on jo yhä vähemmän, niin me ollaan niin kuin nyt 2 kautta sitten ajettu päin seinää. Ja se ei nyt mitenkään sovi tähän tämmöiseen turvalliseen oikeudenmukaiseen siirtymään, jossa pitäisi löytää tukea. Ja sen takia mun mielestä siellä puolella pystyisi tekemään niin kuin todellakin urakehitys- ja tukiratkaisuja. Ja sitten mun mielestä se tulee niinku pala palalta eri puolilta, että minkälaisia just liikkumaratkaisuja on ja mielellään niinku lähellä kunnissa tai paikallistasolla. Että sitten luen tämän tarkkaan sitten sen varsinaisen sosiaaliturvapuolen niinku ideana, koska sitten taas toisaalta niin meillä on progressiivinen verotus ja kaikkea koskettavana tärkeä ja sen takia yksinkertainen sosiaaliturvamalli niinku myös lähtökohtana. Et toivottavasti sekin pidetään mielessä, kun mietitään, miten sosiaaliturva on sitten vihreää siirtymää tai kestävää kehitystä voisi ottaa huomioon. Atte Harin. Joo, mä palaan siihen, mitä mä alkuun sanoin sit hiiliosingosta, eli tavallaan se ajatus siitä, että niin kuin absoluuttisesti yksinkertaisessa muodossa meillä olisi kaikilla hiilipäästöillä hinta, se on jonkun veron kautta ikään kuin kerätään, sitten tämä jaetaan niin kuin tasasummana kaikille. Niin okei, no meillä on paljon erilaisia haittahinnotteluita, meillä on päästökauppaa, kohta on toinen päästökauppa ja näin, että ihan tällaista niin kuin läpileikkaavaa yksinkertaista mallia tuskin on niin kuin mielekästä speksata, mutta joku tämän tyyppinen, esimerkiksi jos me polttoaineiden verotuksen tämän kuin muun kautta, niin yhdistettäisiin tämän tyyppinen elementti siihen. Tämä ei siis ratkaise millään tavalla kaikkea, mutta tämähän on reilu tapa, joka ei riko sitä markkinamekanismia, joka kannustaa vähentää niitä päästöjä, mutta se auttaa niitä ihmisiä niin kuin taloudellisesti, joillekin se on niin kuin tavallaan osuu eniten, ja sitten toisaalta palkitsee niitä todennäköisesti siis pienituloisia ihmisiä, jotka kuluttaa materiaalisesti hyvin vähän, niin kaikista eniten siitä, että he elävät ekologisesti säästeliästi. Että kyllä mä tämän tyyppisen elementin, näitähän on jonkin verran, käsittääkseni Kanadassa ainakin on ollut,
siinä on varmaan opittu yhtä sun toista, mikä siinä toimii, mikä ei, mutta mä oon itse viettynyt tällaisista, mutta se ei tosiaan niin kuin vastaa kaikkea. Se on nimenomaan muutoselementti, tämmöisen muutoksen kohdalla menevä järjestelmä. Sitten joskus me eletään niin kuin päästömässä maailmassa tämä lakkaa olemasta elementti siinä, että se ei niin kuin vielä vastaa kysymykseen tulevaisuuden sosiaaliturvastaan. Mutta kuten sanoin, niin pitää lukea Paula ja Johanna osuus tästä, ja he varmaan kertovat, missä olen oikeassa, missä väärässä. Muilla kommentteja vielä sosiaaliturvaan. Tässä vaiheessa kysyisin teiltä, hyvä yleisö, käsiä ylös, kenellä on kysymyksiä, jotta osaan ajoittaa. Kyllä, teillä on paljon kysyttävää. Hyvä. No, päästetään nyt sitten teidät irti, eli panelistit jääkää vielä hetkeksi, jos teille osataan kysymyksiä. Sieltä eturivistä aloitetaan yleisökysymykset. Ja täältä tulee mikrofoni kysyjille. Voitte esittäytyä ja kysyä. No, mä olen Mika Kärkkäinen, SDP-puolueen jäsen. Tässä on monia asioita, tässä on käsitelty, on ollut tämä niin kuin oikeudenmukainen siirtymä, mutta sellainen on jäänyt huomaamatta, että tämä vihreä siirtymä ei ole oikeudenmukainen Euroopan unionin maiden kesken. Ihan otan esimerkkinä tämän ennallistamisasetuksen, mikä Luken arvioiden mukaan tulee maksaa Suomelle 700 miljoonaa euroa vuodessa. Se on 10 kertaa enemmän nuppia kohti kuin mitä Euroopan unionin maissa keskimäärin kokonaisuutena katsoen. Ja jos se lehtitietoihin uskomista, että hakkuita vähennetään viidenneksellä, niin meillä on 100 000 ihmistä töissä metsätaloudessa, niin sieltä lähtee 20 000 työpaikkaa ja 4 miljardia euroa vienti tulee vuodessa. Kiitoksia. Atte Harjanne voi vastata. Nyt innokkain saa aina vastata, joo, niin päästään joo, mahdollisimman siis paljon se kysymään. Kustannus tässähän on siis arvio työstä Suomessa. Eli se ei ole Brysselin maksettavaa rahaa, vaan se on arvio siitä, mitä maksaisi ennallistaa luontoa parempaan tilaan Suomessa. Ja me ollaan harvan asuttu maa, joka on niin kuin maankäytöllisesti luonut vaurautta aika paljon muokkaamalla, ojittamalla erityisesti ja sitten esimerkiksi patoamalla jokia. Ja se on totta, että siinä on varmaan kriittistä tarkastelua, että onko se tavallaan reilu, että mihin alkutila ja mihin vähän niin kuin verrataan. Mutta viime kädessä me ei päästä siitä irti, että se on ikään kuin arvioitu lasku siitä, että me Suomessa palautetaan luontoa hyvään kuntoon siinä määrin, kun meidän tavoitteet luonnon monimuotoisuuteen liittyen vaatii. Mutta mä oon kyllä samaa mieltä siitä, että musta tässä asetelmassa olisi reilua ottaen huomioon, että meillä esimerkiksi meidän metsäsektori on suuri vientiala, niin et tässä olisi eurooppalaisia mekanismeja avittamaan tässä, että se tulee niin kuin per nuppi olemaan niin kuin isompi haaste meille kuin jollekin toiselle maille. Se on minusta ihan faktinen huomio, jonka huomauttaisin, tai niin kuin, jonka allekirjoitan sinänsä, mutta siihen on minusta niin kuin väärin ymmärretty usein se mekanismi, että mitä siinä itse asiassa, mikä on hinta ja mitä siitä tapahtuu. Niin minusta se on hyvin tarpeellinen asetus, ja jos me ollaan tosissaan sanotaan, että me halutaan pysäyttää luonnon monimuotoisen köyhtyminen, niin se vaatii huomattavan määrän luonnon ennallistamista. Ihan pikkukommentit Jannelle ja Jussille. Jussi voi aloittaa, kun on mikrofonin kädessä. Kuuluuko? Kysymys on ihan ytimeen. Sikäli niin kuin Attekin sanoi, niin on laskettu ne työn kustannukset, mutta se, että mitä maksaa ne työpaikkojen ja vientitulojen, verotulojen menetykset, niin sitä siinä laskelmassa ei ole. Eli se, millä me sitä, niin kuin, millä me koulutetaan nuorisoa, millä me hoidetaan terveyttä ja muuta, niin siihen se iskee. Toisaalta siellä on myöskin luvattu 10 miljardin vuotuiset hyödyt, ja ne on jäänyt myöskin hieman epäselväksi, että mistä ne koostuu. Janne, lyhyesti. Joo, tässä nyt pari asiaa, mutta mä koitan olla tosi nopea. Ensinnäkin on se, että mä en ole nyt ihan täysin varma enää, että onko Suomi ihan kaikissa näissä luonnonsuojelujutuissa ihan niin hyvä kuin mitä me annamme itsemme ymmärtää. Esimerkiksi Saksassa on eri tavoin määritelty, mutta kuitenkin jollain näillä suojeltuja alueita maapinta-alasta 3 kertaa enemmän kuin Suomessa. Saksa on vain pikkusen isompi maa ja se niin kuin pinta-alasta. Siellä on 39%, kun Suomessa jotain 13%. No, miksi meillä ei ole tällä lailla, niin siinäpä onkin erittäin hyvä kysymys, pitäisikö olla. Koska sitten vähän tulee just tämmöisiä niin kustannuspaineita, tämmöisiä niin kyselyitä, että no miksi te ette tee enemmän ja pitäisikö teidän tehdä enemmän. Mutta tässähän ei myöskään ole silleen, että nämä on just niitä ulkoiskustannuksia. Me ollaan niin kuin, tavallaan otettu lainaa luonnolta. Ei me voida sitä loputtomasti sitä
jatkaa sitä lainan ottamista sieltä ympäristöltä, että jossain vaiheessa ne tulee jonkun maksettavaksi, että onko ne meidän sukupolvia vai seuraavien sukupolvien. Että joskus ne pitää maksaa ja, ne, ja joskus ne, niin kuin tämä taloudellisen toiminnan, liiketoiminnan pitää olla sellaista, että se kannattaa, vaikka pysytään näissä rajoissa ja vaikka ei tehdä tästä vahinkoa enempää. Ja ihan lyhyesti, Mia-Petra. Joo, lempiaihe, niin totta, Euroopan unionin neuvottelut ei aina mene hyvin. Sitä on niin kuin turha hössytellä myöskään. Ei olla luopumassa hollantilaisesta tulppaanien viljelystä monimuotoisuuden aikana. Ja se on niin kuin tosi kova juttu. Ei siellä lennä montaa hyönteislajikosta kuin yhtä tehoviljeltyä aluetta. Et jos niin kuin lähdetään, niin sit lähdetään neuvottelemaan niin kuin myös tiukasti. Jos on näin ja kun on, että meillä on paljon suopinta-alaa ennallistettavaa, niin miksi EU ei sitten tue tällaisia asioita? Miksi se tekee nopean muutoksen, kun tulee tulva Espanjaan, niin meille tuli jo suuren valiokunnan kautta ja nopeat muutokset, että Euroopan asetukset voisivat tukea sitä Valensiassa olevaa katastrofia. Tuli sota, mitä tehtiin, mikä asetus muuttui, ei mitään Itä-Suomen eduksi. Niin mä myös niin kuin kaipaan semmoista niin kuin napakampaa, eikä silleen no kaikkea puolustan, mitä EU:sta tulee ja aina hyvin menee. Niin on myös näin, että jos on niin suuressa tilanteessa, mutta sitten toisaalta ennallistamisasetuksessa olen sitä mieltä, toisin kuin, että ilmastoasetuksessa voi sanoa, että jos ei ne muut tee, niin se on meille kalliimpaa. Mutta kun muut ei voi suojella meidän luontoa. Muut ei voi ennallistaa meidän jokia. Muut ei voi katsoa, että meidän niin kuin vedet pysyy puhtaina tuolla luonnossa. Et se on vaan tehtävä täällä. Ja sitten se voitaisiin tehdä niin, että sit tulisi taloudellisesti fiksumpaa, kun me se täällä osataan. Et sitä on niin kuin vaikea vertailla muihin maihin. Että ei kauhean auta, jos niin kuin se Saksassa niin kuin vaikka 90% tai 10% ennallistaa, että nämä on meidän kotijuttuja. EU velvoittaa tai ei, mutta kannattaa tehdä mahdollisimman paljon, mitä osataan ihan itsekin. Sitten sieltä takarivistä mennään vaikka järjestyksessä näin, edetään tänne. Joo. Näettekö te siis, että pelkkä vihreä siirtymä olisi riittävä tämän ympäristökriisin ratkaisemiseksi? Mä oon käsittänyt, että koko kulutusta tarvii vähentää huomattavasti. Ja sitten Suomen päästöjen lisäksi puolet tulee syken mukaan ulkomailta, koska ne kuuluu Suomen kulutusperäisiin päästöihin. Kiitos. Kuka innokkain tähän vastaamaan? Mia-Petra Kumpula-Natri oli ensimmäisenä. Siis oikeasti tämähän on ympäristöjärjestöjen ja meidän kaikkien niin kuin fuulaa ollut tosi pitkään, että me katsotaan vain tuottamamme päästöt eikä kulutuksen aiheuttamia päästöjä. Et päästökauppajärjestelmä ei katsonut niitä ennen yhtään mitenkään. Teollisuus varotti, että meillä siirtyy teollisuutta EU:sta ulos. Me ajattelimme, että se on vain niin kuin teollisuusihmiset, mutta me, niin kuin, jotka viherrämme politiikassa, teemme hienoa politiikkaa, kun päästöjä leikkaamme täällä, niin se on ollut semmoista ontuvaa. Ja tämä on taas sitä, että ei ole mitään vaaleja, ei tarvitse äänestää. Mä voin sanoa asioita, jotka on mennyt myös huonosti ja mitä on itse tehnyt väärin. Nyt on ensimmäistä kertaa hiilirajamekanismi, joka yrittää katsoa niin kuin päästä käyntiin järjestelmässä, jossa me katsotaan myös aiheuttamamme päästöt. Et siksi mä sanon, että nämä pitää niin kuin tuoda ulos niin kuin kirjoitettuna, että me kiellettiin jonkun kankaissa jonkun myrkyllisen aineen käyttö, mutta sitä sai kyllä Kiinassa tuoda kankaissa, mutta sen niin kuin kankaan tuottaminen EU:ssa kiellettiin. Niin tämä on vähän sama, että täällä katkaistaan päästöjä, mutta sitten me voidaan niin tilata temustkamaa, joka ei niin kuin kato sinne päinkään, ei kierrätetyssä niin kuin mahdollisuuksissa, eikä valmistustoimenpiteissä, eikä muissa. Et erittäin hyvä kysymys, mutta tämä niin kuin kulutuksen jalanjälki pitäisi viedä nopeasti moderniin Euroopan unionin tason tekemiseen. Ja sitten tämä, että riittääkö vihreä siirtymä vai kaiken pitää vähentyä, niin osa tekee enemmän kuin niin sanotusti laki määrää ja sallii, ja siihenkin pitää pyrkiä tiedostuksella, ja sitten me tehdään tätä sääntelyä. Sääntelyhän on vain yksi osa yhteiskuntaa. Tarvitaan välittömästi rahan menoa oikeaan suuntaan, innovaatioiden menoa oikeaan suuntaan ja aktivismin menemistä oikeaan suuntaan. Et lainsäädäntökin on vain yksi osa yhteiskunnassa. Sieltä seuraavana. Teemu Lari Helsingin yliopistosta. Me halutaan varmaan kaikki, että kestävyyspolitiikka nojaa mahdollisimman paljon niin kuin tutkittuun tietoon ja että meillä on tämmöinen niin kuin tutkimukseen perustuva tilannekuva. Mutta mä ajattelin, että tähän kestävyyssiirtymään, ehkä nyt vähän tähän edelliseen kommenttiin liittyen, kestävyyssiirtymään liittyy jossain määrin niin kuin asiantuntijanäkökulmia, jotka on vähintään jännitteessä, ellei jopa niin kuin ristiriidassa keskenään. Että esimerkiksi jotkut ympäristötutkijat ajattelee, että vihreä talouskasvu on illuusio, pitää lopettaa talouskasvun tavoittelu. Jotkut ajattelee täysin päinvastoin.
niin tunnistatteko te tätä ongelmaa, että niin tilannekuva on erilainen riippuen siitä, keneltä asiantuntijalta kysyy, ja jos kyllä, niin miten tätä ongelmaa voisi ratkaista? Kiitos. No sieltä Janne M. Korhonen ensimmäisenä. No niin, vastaan samalla tähän edelliseenkin, että monedeksi ei ole mielipide, että meidän pitää jossain vaiheessa tämmöisen niin vahinkojen kulutuksen kasvu saada, meidän pitää löytää sille ne rajat. Tämä ei ole mielipide, vaan minusta ihan niin aritmetiikkaa. Mutta aika usein sitten on myös sitä, että ehkä tällainen 15 vuotta tätä pyöritelleenä ja historiaa tässä, alan historiaa niin jonkun verran lukeneena, niin sanoisin, että ehkä niin on taipumusta niin aliarvioida sitä, että esimerkiksi tekniikan kehittymisellä voidaan tehdä jotakin, mutta se ei ole koskaan se, jos me ei saada niitä rajoja aikaan, niin sitten me yleensä ulosmitataan ne hyödyt. Tämä on tämä rebound-vaikutus tai Jevonsin paradoksi, mikä pitäisi minun mielestä kaikkien ymmärtää. Tämä tähän tilannekuvaan tulee, niin siihen vähän pätee se sama, että on näitä eri mielipiteitä, mutta ehkä semmoinen, mikä on minua auttanut tässä, on se hahmottaminen, että se on eri aikamittakaavoja. Ja ehkä niin kuin parhaiten sitä kuvaa minun mielestä, tai paras, mitä minä olen keksinyt, niin on tämmöinen analogia tähän tämmöiseen lapsuuden tuolileikkiin. Eli me ollaan sellaisessa tilanteessa, että missä niin kuin kaikki tavallaan tietää, kierretään niitä niin kuin jäljellä olevia tuoleja, musiikki soi vielä. Kaikki tietää, että jossain kohdassa musiikki loppuu. Mutta kun sen pelin häviää myös sillä, jos istuu liian aikaisin. Ja tämä on nyt semmoinen vähän pirullinen ongelma, että miten tämä niin kuin tehdään. Koska esimerkiksi jos nyt niin kuin Suomi lähtee hyvin yksipuolisesti vaikka vähentämään ympäristövahinkojaan, niin silloin me vähän niin kuin istumme liian aikaisin siihen tuolille ja siitäkään ei todennäköisesti seuraa hyvää. Et tämän niin kuin huomioiminen, että ihmiset saattaa olla jopa oikeassa, että ne katsoo vähän ehkä niin kuin kaikki, monen useammat saattaa olla yhtä aikaa oikeassa, jos katsotaan niin kuin eri aikamittakaavoilla, niin tämäkin olisi ehkä ihan hyvä. Kenellä yleisössä on vielä polttava kysymys? On vielä hetki aikaa. Joo, kiitos. Tuosta sosiaaliturvasta tai ylipäänsä myös tästä niin kuin kulutuksen vähentämisestä ja niiden yhteydestä. Mä oon itse henkilökohtaisesti valinnut elämässä, kävin Valtimolla tämmöisen omavaraopiston, missä opetettiin fossiilittoman elämän alkeita ja vähensin mun kulutusta tosi roimasti ja haluaisin jatkaa tähän suuntaan mun elämässä. Ja tällä hetkellä meidän yhteiskunta ei tue tämmöistä niin kuin henkilökohtaista, tosi radikaalia kulutuksen vähentämiseen tähtäävää siirtymää. Sitä, että mä opettelen itse viljelemään ja tuottamaan ylipäänsä mun niin kuin asioita mun elämässä itse. Ja ylipäänsä niin kuin ehkä vaan tekemään vähemmän tuhoisia juttuja tälle planeetalle. Hoitaa metsää kestävämmin ja kaikkea muuta. Niin näettekö te vielä realistisena semmoisen ajatuksen, että me perustettiin samanmielisten kanssa Ikikaiku elämänperintösäätiö, joka ehdotti tällaista luonnonkansalaispalkkaa, että ihminen, joka oikeasti sydämestään, me tiedetään, mitä ne teot on luonnon hyväksi, että miten me oikeasti voidaan olla tappamatta tätä planeettaa hengiltä ja itseämme siinä mukana, niin miten sellainen ihminen, joka pyrkii tällaiseen, se on aika niin kuin yksinkertaista varmaan, jos menee omaan sydämeensä, että mitä on oikeat teot ympäristön eteen, niin miten tällainen ihminen voisi kokea, että se olisi niin kuin hyväksyttävää ja osa yhteiskuntaa se hänen elämänsä? Koska tällä hetkellä mä näen sen, että se on vielä tosi radikaalia aktivismia, työn vieroksumista, talouskasvun hidastamista, semmoisia niin kuin tosi negatiivisia ajatuksia herättävää, vaikka samaan aikaan sitä on mahdollista arvostaa jollain tasolla. Että onko meidän yhteiskunta vielä valmis näkemään sen arvon, niin kuin luontoa suojelevalla elämäntavalla, vaikka se ei talouskasvua ja ehkä bruttokansantuotetta esimerkiksi kasvattaisi. Atte Harjanne. Joo, kiitos. Tosi kiinnostava intro ja siis niin kuin hatun nosto ilman hattua toki tässä tapauksessa, niin näistä valinnoista ja tietynlaista niin kuin periaatteiden mukaan elämisestä, jota voin itse vaan kadehtia, mutta tällaisena koska olen liian laiska ja huono saamaan vastaavaa aikaiseksi, mutta me voidaan yhdistää itse vähän näitä keloja tästä, että se mitä mä sanoin siitä hiiliosingosta ja jos mä sanon vaikka luonnonarvon markkinoista, että luonnon ennallistamista suojelulla voisi tienata, niin näissähän niin kuin se ajatus voisi kohdata. Että tavallaan musta kyse on tavallaan kirjanpidosta, että jos me nähdään, mä tiedän, se sattuu muakin sydämeen niin kuin laittaa euroja arvoksi luonnolle. Se on liian niin kuin
rakasta siihen, mutta mä luulen, että se on silti keino eteenpäin. Niin jos me ikään kuin pidettäisiin meidän varallisuudesta parempaa kirjaa huomioida, luonnon monimuotoisuus siinä ja sitten luodaan mekanismeja, jotka kannustaa sen ylläpitämiseen, niin sehän tekisi tämän. Että tässä tämmöinen niin kuin markkinaliberaali ja järjestelmäkriittinen, mä tein tämmöisen oletuksen, niin voimme lyödä kättä ja ehkä löytää tavan viedä eteenpäin. Että musta se on nimenomaan kyse siitä, että nostaa arvottaa asioita, jotka me kyllä tiedetään oikeasti arvokkaaksi. Superlyhyt kommentti. Joo. Munkin mielestäni meillä on oikeastaan jo semmoisia, mitkä mahdollistaa, että jos niin kuin haluaa tehdä luonnolle hyvää, niin meillä on paljon sellaisia, missä sanotaan, että vaikka Metsähallituksen se luontopuolen, niin siellä on ennallistamiskohteita ja muuta, niin kyllä sillä ihminen pystyy nykyään myöskin elämään ja valitsemaan vähän vaihtoehtoisen tavan. Yleensä silloin myöskin asutaan syrjässä kaupungeista ja ollaan hyvin lähellä luontoa. Nyt ehditään ottaa vielä yksi yleisökysymys sieltä mikrofoni. Kuka tästä tokasta rivistä kysymys, viimeinen kysymys. Ja toki ehditte kysyä kirjoittajilta toivottavasti vielä tämän tilaisuuden jälkeen ja mahdollisuuksien mukaan myös panelisteilta, jos ei joku polttava kysymys. Mutta ole hyvä. Yes, hei, mä oon Antti Seppälä. Mulla olisi kysymys talouspolitiikasta. Jos katsoo näitä loistavia esitelmiä tässä, niin aika monessa villissä semmoista sanat kuin tuet ja muutosturvat, jotka ainakin itse tulkitsen, että nämä on kehotuksen lisätä julkisia menoja. No, Suomessa ajan henki juuri nyt sellainen. Jos katsoo vähän laajemmin, niin vaikka EU:n finanssipoliittiset säännöt eivät lähivuosina tule lisäämään tai rohkaisemaan Suomessa tai monessa muussakaan valtiossa julkisia menojen kasvattamista, niin jos tämmöinen oikeudenmukainen siirtymä on meidän tahtotila ja ehkä laajemminkin vihreä siirtymä, niin tarvitseeko teidän mielestä meidän talouspolitiikka jonkinlaista uudenlaista viritystä? Jos tarvitsee, niin minkälaista? Jos ei, niin miksi ei tarvitse? Kiitos. Otetaanko ainakin Mia-Petra Kumpula-Natri ja Atte Harjanne, päättäjät? Joo. No niin, tarvitsee. EU:ssa on joka vuosi ollut pöydällä, että kun otetaan kireeksi, niin mitä jos ei laskettaisi mukaan vihreät investointeja, että se keskustelu on siellä. Eli tämä siirtymä on niin kuin katsottu aika ehkä eniten poikkeukseksi. Myönnän, että itse joskus ajattelen, no entä terveys, no entä koulutus, no entä sosiaaliturva, no entä turvallisuus, että sitten osalle kelpaa aika montakin asiaa, joka otettaisiin tästä niin kun, taloussäännöistä, euron taloussäännöistä pois. Mutta tämä vihreä on niistä niin kun isoin ja se on ymmärretty, että sitten ne, onko sitten, että se muu on sitten vain austeritia ja kireyttä vai löytääkö Eurooppa jostain niin kun kasvua tässä siirryksessä meidän yhteydessä. Sehän oli Green Dealin ajatus, että se ei ole vain ilmasto, vaan se on myös meidän kasvuohjelma. Ja nyt voi olla, että siihen tulee vähän käännöstä, niin en tiedä sitten millä sekä kasvamme että olemme kiinni tässä tiukassa siirtymässä. Ja sitten mehän on vielä aika paljon fossiilisia tukia ja muita, että mä en niin kuin ajattele, että kaikki täytyy olla niin kuin lead the deal, vaan niin kuin paremmin ohjattua. Ja sillä saataisiin aikaiseksi tosi paljon. Atte Harjanne. Joo, just tätä on semmoista. Tietysti nykyisen kehikon sisällä meillä on paljon niin kuin ympäristöllä haitallista julkisten varojen käyttöä, joka voitaisiin hyvinkin radikaalisti ja tehokkaammin ajaa alas. Mutta se on hyvä kysymys, että miten siihen niinku suhteeseen FIPO. Mä en ole ihan superiso fani just näistä Miippe mainitsemista syistä sille, että tehdään niinku erityiskategoria-asioista, jotka on vähän niinku sen ulkopuolella, koska tämmöinen sääntely on ensinnäkin erittäin kovaa niinku lobbaamisen kauppaa joka tapauksessa. Miippe on sanonut varmasti, että ei usko tehdä erilaisia kategorioita ja tämän tyyppisiä, vaan meidän pitäisi niinku mennä sitä kohti, että meidän sääntelykehikko hinnoittelee ne haitat oikeasti oikein ja tavallaan ohjaa regulaation kautta tekee, että silloin kun investoidaan, niin se on niin kuin aina hyvä ja niin kuin ympäristölle kannattava investointi. Että se on se iso luuta. Ja kyllä mä itse ajattelen, että meillä on riski niin kuin olla liian tiukalla FIPOlla ikään kuin talouspolitiikalla tehdä niin, että me niin kuin jätetään tekemättä väistämättä kannattavia tulevaisuutta hyödyttäviä asioita, koska me ajatellaan, että meillä ei ole varaa niihin ja sitten me päädytään olemaan vielä köyhempiin ja niin kuin luonnolta ja ilmaston kannalta huonommassa jamassa. Että tämä on niin kuin osa sitä vähän sitä kirjanpidollista ongelmaa, mitä mä tuossa sanoin, että jotta me voidaan tehdä mielekästä talouspolitiikan viritystä, meidän pitäisi arvottaa näitä asioita sinne sisään nykyistä paremmin. Ja vielä Pia Björkbacka. Tämä stranded assets on se, niin kuin mitä niin kuin me tehdään edelleen väärin, ja se on, niin kuin, että me investoidaan väärään, ja minun on pakko vaan hiihkaista tämän välin, kun me talousvaliokunnassa tehdään justiin rakentamismääräyksiä ja muita, niin otetaan pois remontit ja pientalot kokonaan. Eli sitten ihmiset eivät tiedä tehdessään investointeja, että paljon ne maksaa niin kuin tulevaisuudessa turhaa sähköä, koska ne niin kuin pakot viedään pois, se on nyt niin kuin ajatus tässä, että joustetaan enemmän. Niin on paljon tehtävissä niin kuin ilmatteeksi oikein suuntaisia asioita.
Se vihreä siirtymä ei tosiaan ole se ratkaisu pelkästään, niin täällähän niin kuin jo Korhonen toisin aloituspuheenvuorossaan niin kuin kestävää siirtymä on se termi laajemmin ja siellä on se sosiaalinen sisällä. Ja Euroopassahan ei ole, niin kuin kun on nyt tämä vihreän siirtymän investointeja esimerkiksi nyt aika isostikin niin kuin tuettu, niin siellähän ei ole ollut sitä sosiaalista kriteeristöä oikeastaan ollenkaan niin kuin toisin kuin Yhdysvaltojen tässä Inflation Reduction Actissa. Ja tämä on nyt semmoinen niin kuin mun mielestä ehdoton, mikä tähän uuden komission aikana pitäisi saada, kun sillä tulee se kilpailukyky ja kilpailukykyrahastot ja muut korostuu just tähän talouspolitiikkaan. En usko, että muuttuu. Mun mielestä sen pitäisi muuttua, mutta koska se ei muutu, niin mitä voisi olla realistista, että saataisiin ainakin sinne sitten niitä sosiaalisia kriteereitä, joilla saataisiin tästä vähän reilumpaa. Hyvä. Kiitokset panelisteillemme. Annetaan heille vielä aplodit. Ja kiitos myös teille, hyvä yleisö. Loppuun pari mainosta. Saatte poistua, jos haluatte, jos olette kiireessä. Eli Kalevi Sorsa-säätiön seuraava tilaisuus, Veroareena, järjestetään helmikuun 7. päivä. Keskustakirjasto Oodin Maijan salissa. Tuolla aiheena on verotus ja kasvu. Tapahtumaan voi ilmoittautua Kalevi Sorsa-säätiön verkkosivujen kautta sorsafoundation.fi. Sieltä löytyvät myös kaikki Kalevi Sorsa-säätiön julkaisut. Seuraava säätiön raportti ilmestyy heti ensi viikolla. Heta Melartin tutkimus käsittelee ympärivuorokautisen hoivan leikkausten vaikutuksia läheisten työllisyyteen. Ja loppumainos. Heti tämän tilaisuuden jälkeen on Eurooppa-demareiden ja Kalevi Sorsa-säätiön demokratia-drinkit tiedekulmassa, eli tuolla fönsterissä. Kyseessä on Sitran Suomessa koordinoima tapahtumakonsepti, jossa tuodaan ihmisiä yhteen keskustelemaan demokratiasta. Eli erinomainen tilaisuus teille jatkaa keskustelua näistä aiheista. Ja sinne on tarjolla drinkkilippuja henkilöllä, jonka olisi tarkoitus nyt vilkuttaa. Hän vilkuttaa tuolla taustalla. Häneltä saatte drinkkilippuja, kaikki te, jotka haluatte jatkaa keskustelua täällä tilaisuudessa. Kiitos kovasti osallistumisesta ja hauskaa iltaa. Jos mä sanon tässä... No niin, jos mä sanon vielä yhden asian, että täällä on jonkun verran kirjoja tuolla, niin ainakin henkilökohtaisesti en haluaisi niitä kantaa pois. Että jos tiedätte jonkun ihmisen, joka haluaisi tällaisen kirjan, niin ottakaapa sieltä pois. Kiitos.